Ai niin, mä unohdin sanoa vielä terveisiä, piti sanoa teidän seurakuntanne ex-paimen Markku Kuokkanen lähetti teille kovasti terveisiä. Olimme puhelinyhteyksissä, tai me olemme itse asiassa aika usein, koska me ollaan tosi läheiset ystävät oltu keskenämme vuosikausia. Ja eikä sitä ole mikään niin kuin rikkonut sitä ystävyyttä vielä tähänkään päivään asti. Niin että ottakaa terveiset vastaan, hän aina ilolla muistaa olemistaan Harjavallassa. Ja näyttää nykyinenkin pastori on tosi tyytyväinen teihin. Pitäkää oikein hyvänä. Tämäkin on muuten sellainen juttu, ennen kuin menen tuohon sanaan, niin kun on ollut tuulta kaiken näköistä myötätuulta ja vastatuulta, niin on ollut sellainenkin tilanne, että mä oon joutunut sanoa seurakunnalle, että koko tämän työtehtäväni kohokohta on se, kun vien rahat pankkiin, siis uhrivarat, sillä pankkivirkailijat ovat ystävällisiä. Seurakunta ei aina ollut. Mutta kyllä niistäkin selvittiin niin, että loppupelissä oltiin kauhean ystävällisiä, mutta kaikenlaisia vaiheita tulee. Nyt mulla on ajatuksena se, me mennään semmoinen raamatun historiallinen katsaus läpi siitä, kuinka Jumala on päättänyt jotakin tämän Israelin suhteen, eikä vain ihan jotakin, vaan se kulkee punaisena lankana koko raamatun läpi. Ja on hieno nähdä, että voi sanoa, että Jumalan vaikein projekti menee kuitenkin eräänä päivänä päätökseensä voitokkaasti. Jumalalle oli helppo luoda maailma. Raamattu sanoi, että Jumala sanoi ja tapahtui niin. Eikö niin? Se oli helppoa. Ainoan poikkeuksen teki ihminen, se vaatii jo vähän enempi vaivaa. Raamattu ei käytä siitä sellaista sanontaa, että Jumala sanoi ja ihminen syntyi, niin kuin tiedätte. Vaan Jumala joutui käsitöihin. Ja hän muovaili maasta ihmisen ja puhalsi siihen sitten elämän hengen, ja niin ihminen syntyi. No kun kaikki oli luotu, Jumala katsoi, että se on sangen hyvää, niin tämä samainen ihminen, johon eniten satsattiin voimia ja vaivaa, meni ja töppäsi koko jutun, Eeva ja Aadam, niin kuin tiedätte. Ja koko paratiisi menetettiin siinä yhteydessä. Ja ihmiskunta päätyi sitten haahuilemaan tänne maitten päälle enemmän tai vähemmän Jumalan yhteydessä, yleensä vähemmän. Ja niitä ongelmia sitten on piisannut tähän päivään asti. Ja kun mä ajattelen meitä itse kutakin, mä en tiedä minkä ikäisenä teistä itse kukin on tullut uskoon. Mutta sen lisäksi, että Jeesus joutui näkemään sen valtavan vaivan, että hän kuoli ristillä meidän syntiemme tähden ja sovitti ne. Ja sen lisäksi, että hän syntyi tänne avuttoman näköisenä pienenä vauvana, joutui heti maan pakoon välittömästi. Oli monella tavalla ihmisten vastustama. Ei tokikaan kaikkien, mutta monien. Ja lopulta se päätyi ristille. Hän joutui taistelemaan sielunvihollista vastaan erämaassa. Ja kaikki tämä vaan sitä varten, että me pelastuisimme. Jumala joutui näkemään meidän edestämme paljon vaivaa. Mutta ei se päättynyt edes siihen. Sitten, että Jumala sai meidät sille paikalle, että me haluamme vastaanottaa Jeesuksen ja pelastuksen. Kuulkaa, niin Jumala joutui tekemään paljon töitä siihen. Minunkin kohdalla isälläni oli mummo, joka on Suomen ensimmäisiä helluntalaisia, oli aikanaan tuolla Karhula, onko se Betania.
joka on vissiin toimivista helluntaiseurakunnista tällä hetkellä, jos ei vanhin, niin toiseksi vanhin, niin Jumala joutui pukkaamaan mummoa kylkeen moneen kertaan, siis mun isäni mummoa, että sun lapsenlapselle se on syntynyt poika, rukoile sen puolesta, siis minun. Jumala joutui näkemään tällaista vaivaa. Mulla oli uskovia naapureita ja Jumala joutui sanoa niillekin, että kannattaisi rukoilla tuon naapurin pojan puolesta. Puhumattakaan sitten, että jotkut todistivat minulle ja senkin Jumala oli vaikuttanut. Jumala näki paljon vaivaa. Jumala kuljetti mua sellaisissa olosuhteissa, että tulisin kypsäksi vastaanottamaan pelastuksen, eikö niin? Hyvin monennäköisissä vaiheissa mentiin ennen kuin olin valmis vastaanottamaan Jeesuksen. En koskaan unohda sitä ensikosketusta, silloin kun sitten alkoi se etsikkoaika. Mä olin sellainen hippi tai ainakin puolihippi ja harrastin niin sanottua psykedeellistä runoutta, jos joku tietää mitä se on, niin sen voisi suomentaa näin, että miten vaan kahelimpaa runoutta, niin sen parempi. Ja oli inspiraation puute ja mä ajattelin, että tuli mieleen kouluajoilta, että silloin luettiin Raamattua koulussa vielä uskontotunneilla ja tuli mieleen se ilmestyskirja, että sehän oli semmoinen sekava, että sieltä voisi löytyä hienoja, niin kuin tällaisia, miten mä sanoisin, inspiraation lähteitä. Ja mulla sattui olemaan Raamattu, kun yksi kaveri oli sen mulle just antanut ja mä kaivoin sen ilmestyskirjan eteen esiin ja lueskelin ja tulin niiden neljän hevosen kohdalle sinne kuudenteen lukuun. Mietin, että ei tämä niin kaheli ollutkaan, kun mä muistin, että tätä täytyy parannella, että tästä jotain tulisi. Että mäpä teen näistä neljästä hevosesta oikein voimallisen runon. Ja niin mä sitten otin ne neljä hevosta, mutta tietenkin muovasin sen sitten omalla tavallani. Ja katoin paperia, että no nyt on hyvä. Niin kuin joku olisi ottanut mua kädestä kiinni näin ja vei mut Raamatulle lehdille ja käänsi sivuun. Ja sieltä löytyvät tällaiset sanat. Minä todistan jokaiselle, joka tämän kirjan profetian sanat kuulee. Jos joku panee niihin jotakin lisää, niin Jumala on paneva hänen päällensä ne vitsaukset, jotka ovat kirjoitetut tähän kirjaan. Ja jos joku ottaa pois jotakin tämän profetian kirjan sanoista, niin Jumala on ottava pois sen osan, mikä hänellä on elämän puuhun ja pyhään kaupunkiin, joista tässä kirjassa on kirjoitettu. Ihan umpijumalaton mies joutui miettimään, mitä mä nyt teen. Pitääkö tämä ottaa vakavasti? Ja mä ajattelin, että en mä rupea leikkiä Jumalan kanssa kyllä. Otin sen paperin ja revin sen ja heitin roskiin. Ja mä uskon, että se oli sellainen lähtölaukaus mun elämässä, joka käänsi loppujen lopuksi aika pitkälle sen elämän niin kuin suunnan. Sitten Jumala näki senkin vaivan, että hän joutui tulemaan okkultistiseen kokoukseen, jossa minä istuin ja muutaman muut. Ja joku siellä kokouksessa sai päähänsä, että kun siinä pöydällä oli ne välineet, joilla pidettiin pimeyden henkivaltoihin yhteyttä, että jos pantaisiin Raamattukin siihen pöydälle, niin mitä tapahtuisi. Ja niin laitettiin se Raamattu siihen, niin tapahtui merkillinen asia. Ilman kenenkään käden koskettamatta ne okkultiset välineet lähti pakeneen sitä Raamattua ja loikkasi pöydältä alas. Jumala joutui näkemään tällaisenkin vaivan, että saisi mut pelastetuksi, ajatelkaa. No vuosi sen jälkeen mä sitten uudesti synnyin ylhäältä. Ja seuraavana päivänä Jumala kutsui minut Jumalan valtakunnan työhön saarnaajaksi. Mä olin bussissa ajamassa Kapellskäriin Tukholmasta. Ja
siellä mä olin niin kuin elokuvissa konsana ja mä näin itteni jossain kotikokouksessa saarnaamassa siinä ilmestyksessä. Ja mä en mitenkään vieläkään, tai mä ymmärrän sen, mä en edes tiennyt, että pidetään mitään kotikokouksia. Mä luulin, että ne on aina kirkoissa. Ja niin, siinä sitten kävi. Jumala joutui näkemään taas vaivaa, että sai minut tähän työhön. Ymmärrä, että Jumala joutuu näkemään paljon vaivaa sinun tähtäsi ihan joka päivä. Että hän saa sinut perille asti. Ja että sä saisit sen, mitä Jeesus lupasi, että minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Eikö niin? Jumala joutuu näkemään koko ajan vaivaa. Nyt kun on kysymys Israelista, niin Jumala on joutunut näkemään vielä enemmän vaivaa kuin sinun tähtesi tai minun, jos ajatellaan koko kansan historiaa. Tällään sanotaan tällä lailla roomalaiskirjeen 11. Tämä on tuttuakin tutumpi. Kaksi aetta, jotka me kylläkin aina omimme itsellemme hyvin sujuvasti, vaikka ne on kyllä alun perin sanottu juutalaisista. 11.28. Evankeliumin kannalta he kyllä ovat vihollisia teidän tähtenne, mutta valinnan kannalta he ovat rakastettuja isien tähden, sillä ei Jumala armolahjojansa ja kutsumistansa kadu. Ensinkin haluan sanoa sen, että kun jotkut uskovatkaan ei oikein ymmärrä tätä Israelin ystävyyttä ja rakkautta. En mä tiedä, mulle se oli luontainen asia, sillä jo jumalattomana ollessa niin Turun kaupungin juutalaiset nuoret, joita silloin vielä oli aika paljon, nythän siellä on synagogikin jo pantu kiinni, niin tai siellä ei ole vakituista toimintaa, sanotaan näin. Niin ainakaan ei ole enää seinällä mitään ilmoituksia eikä mitään. Niin mä olin yhden diskoteekin johtaja ja ne kävi kaikki siellä mun diskossa. Mä aina viihdyin niiden kanssa hyvin jostain syystä, vaikka mä ollut edes uskossakaan. Ja sitten kun mä tulin uskoon, niin eihän se tietenkään sitä vähentynyt, se päinvastoin lisääntyi. Ja nyt kun joku sanoo, että miten, nehän on ihmisiä, jotka tekee kaikenlaista pölhöä. Tässä kuitenkin sanotaan, että ja vastustaa evankeliumia. Tämä oli se syy, miksi Luther suuttui heille. Ja kirjoitti älyttömimmän kirjansa, mitä ikinä on kirjoittanut juutalaisia vastaan. Niin kuitenkin huolimatta siitä, millaisia he kenties ovat aina välillä olleet, eihän nyt sen kummallisempia kukaan muukaan ihmisinä. Minä olen niin paljon asunut israelilaisten kanssa, kuulkaa, että minä tiedän, että ne ovat hyvin samanlaisia kuin mekin, noin, jotka ei ole uskossa. Syntikin käy sujuvasti siellä. Muistan aina, kun 11-vuotias naapurin tyttö tuli mun tykö ja alkoi juttelemaan mulle niin kuin maailman luonnollisimpana asiana. Sitten kun sä jätät ton Eijan, niin ota joku täkäläinen nainen, 11-vuotias. Joo. Ja se oli hyvästä perheestä. Ja on muuten erittäin fiksu nuori nainen itse tällä hetkellä, pienten lasten äiti ja kaikin tavoin oikein kunnioitettava ihminen. Että hän ei tullut mistään tuollaisesta, ja hänen omien vanhempiensa avioliitto on yhäkin kasassa. Mutta siitäkin huolimatta, nyt se on valinnan tähden. Tässä sanotaan, valinnan kannalta he ovat rakastettuja. Valinnan tähden meidän tulee rakastaa heitä. Eikä se ole
mikään käsky, joka on kuin Mooseksen 10. käskyssä. Se on pyhään henkeen sisään rakennettu asia. Jos ihminen on todella täynnä pyhää henkeä, niin hän ei voi välttää tätä asiaa. Pyhä henki vaikuttaa tätä asiaa väistämättömästi. Ja sen tähden mä oon syvästi huolestunut siitä, että jos joku, joka on uskossa, niin on jollain lailla hiukan rasisti näissä asioissa tai ei niin kuin ymmärrä tätä Israelin merkitystä ja sitä, että kuinka uskovat, niin meidät on kutsuttu rakastamaan heitä ei sen tähden, mitä he ovat, vaan sen tähden, että Jumala on heidät valinnut. Siellä on, kuulkaa, Jumalan leima. Ja kaikessa, missä on Jumalan leima, niin minä rakastan sitä. Eikö niin? Ihan yhtä lailla kuin mä rakastan, mä uskallan sanoa näin, Harjavallan helluntaiseurakuntaa ja sen ihmisiä, koska täällä on Jumalan leima sekä seurakunnassa että sinussa. Se, ei mun tarvi pakottaa itseäni siihen. Se on luontainen asia. Se on pyhässä hengessä oleva asia. Ja nyt sitten Paavali selittää tämän asian sillä. Tuo sillä sana on tärkeä. Koska valinnan kannalta he ovat rakastettuja isien tähden sillä. Ja nyt selitetään, mitä se tuo tullessaan. Ei Jumala armolahjojansa ja kutsumistansa kadu. Se on ihan älytöntä puhetta, että Israel olisi jotenkin, että Jumala on hyljännyt sen. Nythän sanotaan, Roomalaiskirja 11 ja 2 Paavalikin sanoo, ja luetaan jo yksi, että me käsitämme sen. Paavali sanoo näin, minä sanon siis, ei kaiketi Jumala ole hyljännyt kansaansa. Ja mistä kansasta hän nyt puhuu sitten? Pois se, sillä olenhan minäkin israelilainen, Abrahamin siementä, Benjaminin sukukuntaa, ei Jumala ole hyljännyt kansaansa. Siis hän puhuu nyt lihan puolesta Israelista, eikö niin? Jotka on kuka mitäkin sukukuntaa. Tämäkin on muuten, mä oon sotinut tätä vastaan koko tämä Israel-urani ajan ja sodin hautaa asti, että kun puhutaan niistä 10 kadonneesta sukukunnasta, niin ei ne mihkeen kadonnut ole. Ne on Israelissa suuri osa tänä päivänä. Ne ei vaan tiedä, mihinkä sukukuntaan ne kuuluu. Asia oli nimittäin niin, että Herodes, joka itse oli, en muista kummipäin, se meni isän puolelta, muistaakseni hän oli eedomilainen, ja äidin puolelta hän oli foiniikkialainen. Hänellä ei siis ollut tippaakaan juutalaista verta. Ja hänen silti piti käydä hyvästä juutalaisesta, joka rakensi valtavan hienon temppelin ja kaikki. Niin häntä se otti niin paljon pattiin se asia, että hänen oma sukunsa, hän ei voinut johtaa sitä mistään hienoista vanhoista juutalaisista suvuista, että hän antoi määräyksen, että kaikki sukukirjat ja taulut täytyy hävittää, ja ne hävitettiin. Ainoastaan papit säilytti ne Jumalan pelon tähden, koska muuten ei ole pappeuteen sovelias, niin kuin me näemme Nehemia ja Esran kirjoista. Niin ei ne enää raukat tiennyt. Vielä Jeesuksen aikana tiedettiin, että se oli se Hanna, joka oli profeetta temppelissä, niin hän oli Asserin sukukuntaa. No se oli yksi niistä 10, jotka oli mukaan kadonnut. No mikä ollut kadonnut, siellähän se oli. No, mutta nyt mä poikkesin vähän aiheesta. Nyt siis Jumala ei kutsumistansa kadu. Ja milloin ja miten Jumala kutsui ensimmäisen kerran? Luetaan ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, sieltä se tietenkin täytyy lähteä. Ja luetaan täällä tällä lailla,
ensimmäinen Mooses 12 ja 3 ensimmäistä jaetta. Ja Herra sanoi Abramille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Ja sitten se sanotaan, niin minä teen sinusta suuren kansan. Siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat, kiroan ne, jotka sinua kiroavat ja sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Minä teen sinusta kansan, vieläpä suuren kansan. Nyt tässä tapahtuu tämä kutsu. Ja Jumalalla tokikin oli montakin suunnitelmaa. Yhden hän paljastaa tässä, sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnan maan päällä. Paavalihan selittää sen meille, että kun siinä sanotaan, puhutaan siemenestä niin kuin yhdestä, että tämä, jonka kautta Harjavallan helluntaiseurakunnan jäsenetkin on niin siunattuja kuin olla ja voi, on Kristus. Niin kyllähän sieltä Abrahamista, Abrahamin poikia hänkin on lihan puolesta, eikö niin? Sinussa tulevat, mutta ei se siihen pääty. Tulee päivä, jolloin Abrahamin siemenen kautta tulee valtavia lisäsiunauksia vielä. Ja tulee jo nytkin. Esimerkiksi tämäkin kirja. Ei meillä olisi tätä, jos ei olisi tätä kansaa, joka jäljensi, kopioi, vartioi, että teksti pysyy puhtana ja niin edelleen niin, että se on saatettu meille. Ja nyt sitten se, mitä mä haluan puhua tänään, on se, että millä keinoilla Jumala haluaa vetää Israelia ja mikä on hänen tapansa. Ja mikä se ensimmäinen oli sitten? Herra sanoi Abramille. Jumala on aina kutsunut sanansa kautta Israelia, eikö niin? Abrahamin kutsuunkin liittyi kaiken entisen jättäminen. Abraham oli, mä nyt käytän tämmöisiä hienoja termejä, niin hän oli niin sanottu länsiseemiläinen amorilainen, joita muuten tällä hetkellä tutkin. Tuolla mä oon Åbo Akademiissa tekemässä toista väitöskirjaa niin juuri näistä asioista, niin se oli sellainen seemiläinen kansa, niin kuin monet muutkin seemiläiset kansat. Ja hänellä oli ihan sikäläinen nimi, Abram, eli korkea, isä on korkea oikeastaan, tai ylistettävä itse asiassa. Ja sillä isällä kyllä tarkoitettiin Jumalaa, eikä hänen sitä isäänsä, joka oli hänen lihallinen isänsä. Tällaisia nimiä oli siellä paljon, tämän tapaisia. Hänet Jumala ottaa sieltä ja siirtää hänet tähän maahan. Maahan, jonka minä sinulle osoitan, ei siis edes sano, missä se on ja mikä se on. Ja kuljettaa tuon ihmisen, joka on valmis kuulemaan Herran ääntä. Sieltä Kaldean Uurista ensin Harraniin, joka on muuten olemassa vieläkin. Se on Turkin puolella, nippanappa, Syyrian ja Turkin rajalla. Just siellä, missä ISIS tappelee kauheasti tällä hetkellä, se samainen Harran. Ja sieltä hän sitten, kun hänen isä kuolee, joka ilmeisesti oli vähän jarruna, niin lähtee sitten tulemaan Israeliin. Nyt on ensinkin sanottava, että eihän Abraham ollut ollenkaan ainoa sieltä tullut ihminen. Se oli vähän samanlaista kuin meillä mentiin Ruotsiin yhteen aikaan. Näitä amuruja eli amorilaisia, niitä tuolta Pohjois-Syyrin alueelta, niitä siirtyi ympäri maailmaa ja myöskin tänne esimerkiksi Hatsorin kaupunki, joka on siellä Galileassa. Niin se oli amorilainen kaupunki, siis näiden samojen tyyppien kaupunki, joihin
Abrahamkin lukeutui. Toisin sanoen, ei siinä mitään ihmeellistä ollut noin muuten, mutta yksilökohtaisesti, siis toisin sanoen ei sitä viety kuuhun tai Marsiin tai tuotu Suomeen tai jotain muuta hyvin erikoista. Hän vaan meni sinne, minne monet muutkin meni, mutta hän oli se, jonka Jumala oli kuitenkin valinnut. Hän oli täysin erilainen kuin kukaan muu, eikö niin? No niin, Jumala kutsui sanan kautta. Ja nyt kun Abraham siellä tekee matkaa, niin on merkille pantavaa, että Abrahamille yleensä aina riitti vaan se, mitä Jumala sanoi. Eikö niin? Hänelle riitti, mitä Jumala sanoi. Voi jos me uskovakin oltaisiin sellaisia, että me aina käytäisi kinaa Jumalan kanssa, vaan meillä aina riittäisi vaan, että mitä Herra on sanonut, se on niin ja aamen sitten. Eikö niin? Täällähän tämä kaikki on, mitä me tarvimme elämään ja jumalisuuteen, eikö niin? Abrahamille oli tyypillistä se. Hän eksyi monta kertaa, mutta hän myöskin vaipui epäuskoonkin välillä. Sinun palkkasi oleva suuri, sanoi Herrani. Abraham sanoi, mitä sinä minulle annat? Damaskolainen Eliezer minut on perivä. Et ole antanut minulle jälkeläistä. Ja muistutti Jumalaa, että heti ensimmäinen lupauksen sana siitä, kun käskettiin lähteä tämän, niin minä teen sinusta suuren kansan. Huomaako Jumala, ei musta tullut edes yhden ihmisen isää, saatika sitten suuri kansa. Mutta Jumala nosti tätä miestä 5 kertaa, hän ilmestyi siten, että se on Raamattuun kerrottu. Päivän ollessa polttavimmillaan 3 henkilöä tulee hänen telttansa majalle. Itse Herra ja ne 2 enkeliä, jotka hävittivät Sodoma ja Gomorra. Päivän ollessa polttavimmillaan. Kuulkaa. Jumala on sitä ihmeellinen, kun meiltä luottamus Herraan meinaa kadota. Hän voi ilmestyä meille ja nostaa meidät jälleen uskomaan ja luottamaan. En mä tiedä, onko teistä kukaan joutunut sellaiseen olotilaan, että tuntuu, että ei nämä Jumalan lupaukset oikein toimi mun kohdalla. Älä luovuta. Ajattelee Abrahamiakin. 100-vuotiaana se vasta toteutui. Ja mä annan hyvän vinkin. Mitä kauemmin sä joudut jotain Jumalan lupausta odottamaan, sitä valtavampi se on. Se, minkä saa heti, on paljon pienempi juttu kuin se, mitä joutuu odottamaan. Eikö niin? Kiitos Jumalalle. Nyt sitten Jumala kutsuu toisellakin tavalla. Mä käyn näitä läpi, enkä nyt niin luen näitä. Jaakob, joka oli Abrahamin pojanpoika, hän joutui lähteen veljensä Esaulta pakoon. Ja hän lähti sieltä Beer-Shevan alueelta kohti Harrania, jossa hänen enonsa Laaban asui. Eli eno jäi sinne Harraniin silloin, kun Abraham lähti tänne luvattuun maahan. Ja niin sitten Jumala puhuu siellä tälle miehelle. Se on 1 Mooses 28 mainittu. Mä otan sieltä vaan ihan lyhyesti. Jae 11. Hän osui erääseen paikkaan, johon yöpyi, sillä aurinko oli laskenut. Ja hän otti sen paikan kivistä, yhden pani sen päänsä alaiseksi ja asettui nukkumaan siihen paikkaan. Niin hän näki unta. Ja katso, maan päälle oli asetettu tikapuut, joiden pää ulottui taivaaseen. Ja katso, Jumalan enkelit kuljivat niitä myöten ylös ja alas. Ja sitten Herra sanoo, minä olen Herra sinun isäsi Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Tämän maan, jonka päällä sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi.
sitten lisää vielä seuraavassa jakeessa, sinussa ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Nyt jälleen tämä sama kutsu annetaan, mutta nyt Jaakob on toisenlainen. Hänelle ei näköjään riittänyt, että Herra puhuu. Varmasti oli Abraham hänelle sanonut moneen kertaan, kuule, siellä kun vielä olin Kaldean maalla, niin kuule, Jumala puhui mulle ja antoi just nämä samat lupaukset, mitkä tässä unessa tuli. Ei se riittänyt Jaakobille. Jostain syystä se oli niin junttipäinen ukko, että ei sille riittänyt selvä Herran sana. Mutta mä kiitän Jumalaa, että Jumala on niin armollinen, että se panee peliin vähän epätavallisempiakin välineitä sitten saadakseen sen kaverin uskomaan itseensä ja luottamaan häneen ja kulkemaan hänen teitään. Ja niin hän näkee tällaisen pyhän unen. Jumala puhuu untenkin kautta. Sitten Israel meni Egyptiin ja siellä sitten Jumala halusi vapauttaa heidät ja viedä luvattuun maahan. Mooses on maanpaossa siellä midianilaisen papin Jetron hoteissa ja eräänä päivänä hän näkee, että pensas palaa ja Jumala jälleen muistuttaa näistä lupauksista ja sanoo, että viettää kansa siihen Kanaanin maahan, sillä sen minä lupasin sinun isillesi. Ja sitten se poislähtökään, ei sekään tapahtunut, ei sitä saatu toimitetuksi pelkällä sanalla, eikä se tapahtunut, että siihen olisi vielä nähty joku hyvä uni päälle, vaan Jumala joutui tekemään paljon ihmeitä, eikö niin? Ensinnäkin se oli ihme, että pensas palaa, mutta se ei kulu. No sitten Mooses tekee 10 ihmettä. Tai Herrahan ne teki kyllä, mutta Mooseksen kautta. Jumala kutsui Israelia ihmeiden kautta. Mooseskin sanoi, että ei ne mua kuule usko, lähetä joku muu. Eikä sanonutkin, ei ne mua usko. Mikä sulla on kädessä? Sauva, heitä maa, se muuttui käärmeeksi. Ota sitä pyrstöstä kiinni, se muuttui sauvaksi. Pak kätes poveen. Vedä ulos, se on pitalia täynnä. Pat takaisin, ota ulos, se on terve. Eiköhän ne usko sitten. Eikö niin? Nyt Jumala puhui ihmeiden kautta. Koko Exodus-juttu on täynnä ihmeitä. Tarvittiin ihmeitä ja matkalla siellä, kun oltiin erämaan läpi kulkemassa Siinain yli, niin kuule, ihmeitä ihmeiden jälkeen tarvittiin. Ei se mennyt, että Herra oli sanonut, että lähtikää pojat sitä jolkottelemaan, niin kyllä minä olen teidän kanssanne. Ei ne olisi päässyt ensimmäistä keidasta pitemmälle. Kyllä Jumalan täytyi auttaa tässä asiassa ihmeiden kautta. Jumala kutsui Israelia ihmeiden kautta yhä uudelleen ja uudelleen, eikö niin? Mutta huonoilla tuloksilla kyllä, sillä vain 2 miestä näistä pääsi luvattuun maahan, Kaalep ja Joosua. Sitten kun Israel on aikansa siellä, niin he kananilaistuvat ihan täysin. Monet arkeologitkin sanoo, että ei se Israel varmaan edes ollut tuohon aikaan siellä maassa, kun ei se millään, mitenkään näy niin kuin näissä arkeologisissa esineistössä tai missään. Tämä on sitä kananilaista tavaraa kaikki, että ei sellaista Israelia silloin ollut. Ei kaikki, näin sano monet. Mutta näinhän se Raamattu sanoo. Joosuan jälkeen israelilaiset, siis tuomarit 3 ja 5, asuivat kananilaisten, heettiläisten, amorilaisten, perissiläisten, hivviläisten ja jebusilaisten keskellä. Ja he ottivat heidän tyttäriensä vaimoiksi, antoivat omia tyttäriensä heidän pojillensa ja palvelivat heidän jumaliaan. He täysin kananilaistuivat. Täysin. Ei se ollut mitään eroa verrattuna
niihin kananilaisiin, joiden keskellä he asuivat. Muuta kuin se, että heillä oli joku haalea muisto siitä, että me taidettiin tulla Egyptistä. Ja kyllä meillä joku jumalakin oli silloin, mutta silti he palveli näitä toisia jumalia. Muuten mielenkiintoista, kun lukee Mooseksen kirjoja, mä tutkin nimenomaan nimiä, niin niissä nimistössä monilla israelilaisilla oli nimi, joka sisälsi epäjumalan nimen. Et kyllä se oli jo silloinkin, niin kuin sanoit siinä alussa. Ajatelkaa, että sitten jouduttiin elää sinne noin vuoteen 1000 lähemmäksi ennen Kristusta, kun Jumala jälleen kutsuu voimakkaasti. Ja hän lähettää profeetoista ehkä kaikkein merkittävimmän sitten Mooseksen, ja hänen nimensä oli Samuel. Ja he on kaikella lailla vihollisen sortamia. Filistealaiset talistavat heitä. He ei saa edes terottaa työkalujaan. Sekin täytyy tehdä filistealaisten luona. Heille, jos talikko tai lapio meni huonoon terään tai kirves, niin täytyy lähteä kulkaa kauas filistealaisten maahan. Niin ne olivat sorrettuja siellä. Mutta siihen oli syynsä. Ja se oli se, minkä me luimme. He palvelivat heidän jumaliansa ja olivat kaikella tavalla kanaanilaisia, jotka Jumala oli käskenyt karkoittaa pois. Ei se Joosua sai kyllä voittoja taisteluissa, mutta ei lopullista voittoa, että ne olisi häädetty pois sieltä. Ja nyt tarvittiin tämä Samuel. Ja miten Jumala kutsui? Jumala vie Israelin kaikkein häpeällisempään mahdolliseen tilanteeseen. Arkki ryöstetään. Eikö niin? Filistealaiset vie kaikki. Ne vie viljat, ne vie kaikki arvoesineet, ne vie kaikki. Ja lopulta ne vie liiton arkinkin. Ei jäänyt mitään enää. Ajatelkaa. Silloin nousee tämä Samuel ja sanotaan tällä lailla ensimmäisen Samuelin kirjan 7. luvussa. Mutta Samuel sanoi koko Israelin heimolle näin, jos te kaikesta sydämestänne käännytte Herran puoleen, niin poistakaa keskuudestanne vieraat jumalat ja astartet ja kiinnittäkää sydämenne Herraan ja palvelkaa ainoastaan häntä, niin hän pelastaa teidät filistealaisten käsistä. Ja niinhän siinä sitten kävi. Ja tällä Samuelilla oli eräs oppipoika, jonka nimi oli Daavid. Ja yhdessä he suorittivat minkä? Uskonpuhdistuksen. Se oli paljon järisyttävämpi uskonpuhdistus kuin se, minkä Luther teki. Ennen Daavidin aikaa esimerkiksi henkilön nimissä sikäläinen tyyli oli, että se Jumalan nimi yleensä oli aina siinä, niin kuin sanotaan, Gideonkin oli toiselle nimeltä Jerubbaal. Sitten oli sellainen tyyppi kuin Ishbaal. Ja monia muita Baal-nimiä oli israelilaisten niminä, joka todistaa, mutta kellään oikeastaan ei ollut nimeä, missä olisi Israelin Jumalan nimi ennen Daavidin aikaa. Mä tutkin just näitä asioita. Vasta Daavidin jälkeen tuli kaikki Eliahu, Jesajahu, Jirmejahu eli Jeremia ja niin edelleen ja niin edelleen, tai Jehotsadak tai muut, missä Jahven nimi oli henkilön nimistössä muuten 60% lopulta kaikista nimistä sisälsi tämän. Mutta ennen Daavidia ei yhtään. Se oli ihan valtava minkälainen uskonpuhdistus, minkä Samuel suoritti. Ja Daavid jatkoi. Ja minkä kautta tämä tuli? Vihollisen sorron kautta. Siis Jumala kutsuu tälläkin tavalla. Sitten Jesaja valittaa, että mihinkä paikkaan teitä vielä pitäisi lyödä.
Herra kutsuu kurittamisien kautta. Eikö niin? Mutta ei ne kuunnelleet ja niin siinä kävi, että Israel lähti pakkosiirtolaisuuteen ne 10 sukukuntaa. Ainoastaan Juuda jäi jäljelle vielä pariksi sadaksi tai vähän yli 100 vuodeksi. Ja sitten sekin joutui pakkosiirtolaisuuteen. Miten sitten Jumala kutsui? Loikataan suoraan Jeesukseen. Kyllähän ne Jumalan armosta pääsi osa takaisin, kuitenkin pienempi osa, mutta sitten kun tulee Jeesus, millä Jumala kutsuu? Tämä on tosi mielenkiintoinen. Mitä apostolin teoissa sitten Pietari sanoo, miten Jumala kutsui Jeesuksen päivinä Israelin kansaa? Täällä sanotaan näin, apostolin teo 10.38. Te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen, hänet, joka vaelsi ympäri ja mitä teki? Teki hyvää. Jumala kutsui hyvällä, eikö niin? Valtavasti parani ihmisiä, 1000 söivät välillä. Jumala teki hyvää. Jeesus kiersi ympäri maata ja teki pelkästään koko ajan hyvää. Hän kysyikin kerran, minkä hyvän teon tähden te aiotte kivittää minut? No ei me niitä hyvien teitten tähden. Nekin myönsi, että kyllä se oli tehnyt paljon hyvää, eikö niin? Jumala kutsuu, siellä sanotaan, Paavalikin sanoo, etkö tiedä, että Jumalan hyvyys vetää sinua parannukseen. Jumala kutsui hyvällä. Tulos oli ehkä kaikkien aikojen parhaita. 10 000 juutalaisia tuli uskoon noina päivinä. Seurakunnan aika oli samanmoinen. 10 000 tekivät parannuksen. Ei toki kansan enemmistö, mutta kuitenkin. Mutta sitten laskeutuu jälleen yö. Synkkä yö. Ja tullaan aikaan, jolloin tulee Jumalan viimeinen kutsu. Saako se Jumala tästä kalua tästä Israelista enää? Hei. Saako se sittenkään tätä voittoa? Katsotaan, mitä Raamattu sanoo. Tullaan meidän aikaamme ehkä 100 vuotta sitten aikaan, kun Jumala sanoo Hesekielin kirjan 36:24, minä otan teidät pois pakana kansoista ja kokoan teidät kaikista maista ja tuon teidät omaan maahanne. Ja minä vihmon teidän päällenne puhdasta vettä niin, että te puhdistutte kaikista saastaisuuksistanne ja niin edelleen. Minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen. Henkeni minä annan teidän sisimpääni ja niin edelleen. Niin te saatte asua maassa, jonka minä annoin teidän isilleni. Tämä on jotain, minkä me olemme nähneet. Ja nyt, miten päin tämä menee? Tämä menee niin päin, että Jumala ensin tuo kansansa siihen maahan. Eikö niin? Näinhän tässä sanotaan. Minä otan teidät pois pakanakansoista, kokoan teidät kaikista maista, tuon teidät omaan maahanne. Ja sitten mikä siitä seuraa, minä vihmon teidän päällenne puhdasta vettä niin, että te puhdistutte. Monet uskovat ei ole ymmärtänyt tätä. Yksikin jopa tunnettu sanajulistaja kirjoitti kirjan, jossa hän väittää, että nykyisellä Israelilla ei ole mitään tekemistä Jumalan profetioiden kanssa. Voimme sen suoraan sanoa, että se oli Osmo Haavisto. Joka nyt sentään pitäisi tuntea Raamatun. Mutta enkä nyt käy Osmoa tässä enempi moittimaan, toteen vaan, että jopa ihan nimimiehetkin. Ja hän vetosi siihen, että eihän ne ole tehnyt parannusta. Hän ei ollut tätä näköjään huomannut, että ensin heidät tuodaan luvattuun maahan ja sitten he tekevät parannuksen, eikö niin? Ja tämähän on valtavasti nähtävissä nyt. Niin kuin mä oon täälläkin joskus kertonut,
Vuonna 1947 juuri itsenäisyyden kynnyksellä Israelissa oli 3 perhettä juutalaisia, jotka uskoivat Jeesukseen. 3 koko maassa. Kun lähdin ensimmäiselle työkaudelle, niin vuonna 1987 messiaanisten juutalaisten luku oli 3000. Kun läksin Raamatun kääntäjien kodin isännäksi vuonna 2004, Mevasseret Sioniin, luku oli 13 000. Kun läksin vuonna 2014 Jerusalemin yliopiston vieraileväksi tutkijaksi, luku oli 23 000. Siis Israel on tullut maahansa ja nyt se lähti käyntiin tämä homma, hei. On tämä ihan valtavaa, hei. Meillä Lahden seurakunta on yhtenä kannattamassa semmoista yhtä pariskuntaa, Rantasen Abigailia ja Markusta, ja ne on mukana siellä evankeliointityössä vahvasti. Niin oliko se noin vuosi sitten, he siellä pidettiin niin sanottu Keski-Israelin evankeliointikampanja, niin pelkästään sen aikana, kestikö se 3 viikkoa muistaakseni, niin 40 juutalaista tuli uskoon ja kastettiin. Jos te pidätte tässä, tai koko satakunta vaikka, 3 viikon evankeliointisarjan, tai eikö täällä ollut sekin mikä, niin käsittääkseni tämmöiseen lukemaan, kun 40 uskoon tullutta ja kastettua ei ole päästy meidän maassa. Lahdessa oli vastaan, niin ei kai ne laski, 4 ihmistä tuli sen kampanjan kautta uskoon. Mutta Israelissa, ja se oli paljon pitempi kampanja, Israelissa 3 viikossa 40. Ja nämä ei ole mitään sellaisia tuulasta temmattuja lukuja, niin kuin jotkut saarnaajat kertoo ja ihmeellisiä tarinoita, että kansa taputtaisi. Nämä on todellista tilastoa. Kiitos Jumalalle. Jumala toimii nyt. Ja Jumala teki semmoisen pehmitystyön. Ja mikä se pehmitystyö oli? Hän hyvää hyvyyttänsä alkoi palauttaa Israelia omaan maahansa ilman, että he edes tekivät parannusta. Ja minusta se on Jumalan valtavaa huumoria, että ensimmäiset, jotka sinne tulivat, olivat umpiateistisia sosialisteja. Jotka perusti kibutseja. Ajatelkaa, ei ole valtavaa. Ei, joiden luulisi, että viimeisenä tulevat, niin Jumala pani, tässä toteutuu sekin sana, vaikka monet viimeiset tulee ensimmäisiksi, ja päinvastoinkin kyllä. Voi valta. Mutta tämä oli vasta semmoinen pehmitystyö. Nyt Israelissa on tapahtunut tämä sydänten pehmitys. Eräässä gallupissa kysyttiin, että mitenkä kansa suhtautuu messiaanisiin juutalaisiin. Siis ortodoksithan vastustaa niitä kiivaasti, mutta kansasta noin 80% vastasi, että ne on hyviä juutalaisia, jos ne hyväksyvät vaan Israelin valtion ja palvelevat niissä tehtävissä, mitkä yhteiskunta heiltä odottaa, niin ne on yhtä hyviä juutalaisia kuin kaikki muutkin. Ajatelkaa, 4/5 on tapahtunut jotain ihan valtavaa. Kansan sydän on muuttunut. Mäkin olin siellä Ramat Ganissa, missä nämä meidän lähetit asuu, niin kadulla juttelemassa ihmisten kanssa. Jopa ortodoksit, kuulkaa, niin oli helppo jutella. Ihmiset, nyt ne kuuntelee. En tiedä miksi, mutta nyt ne kuuntelee. Jumala on pehmittänyt. Mutta sekään ei vielä saanut sitä asiaa ihan lopulliseen voittoon, että koko kansa tulisi uskoon. Nyt on, tämä on vähän niin kuin siellä Joosefin päivinä, että Joosef on kuva Jeesuksesta,
veljet on kuva messiaanisista, he uskoivat ensin, mutta Israelin sydän pysyi kylmänä, sanotaan Raamatussa, kunnes hän näki ne vaunut. Nyt vielä Israelin sydän on kylmänä, mutta messiaaniset juutalaiset porskuttaa eteenpäin voimallisessa voittosaatossa koko ajan, vaikka onhan siellä vaikeuksia, kaikessa Jumalan työssä aina on. Ja nyt tuun siihen Raamatun huippukiveen, siihen kohtaan, josta sanotaan Sakaria 12.10, ja sitten sanon aamen, onkohan mä puhunut kauheasti yliaikaa. Minä vuodatan Daavidin suvun päälle ja Jerusalemin asukasten päälle armo ja rukouksen hengen. He katsovat minuun, jonka he ovat lävistäneet. Ja sitten kerrotaan, että koko kansa pelastuu. Se, mitä Jumala sanoi Abrahamille. Ajatelkaa se, onneton 4000 vuotta Jumalalta tämä homma, tämä projekti. Israel-projekti on vienyt Jumalalta 4000 vuotta. Ja nyt me aletaan tulla siihen hollille. Katsokaa, täällä sanotaan näin, mistä se johtui. Minä tein Jerusalemin juovuttavaksi maljaksi kaikille kansoille yltympäri. Myös Juudan kohdalla se on tuleva Jerusalemia piiritettäessä. Tämä on edessä olevaa asiaa heille. Ja sinä päivänä minä tein Jerusalemin väkikiveksi kaikille kansoille. Kaikki, jotka sitä nostavat, repivät itsensä, pahoin itsensä. Ja kaikki maan kansakunnat kokoontuvat sitä vastaan. Tähän tämä tulee. Ja kaikkia me nähdään, että se koko ajan menee yhä enemmän sitä kohti, eikö niin? Mutta kun ollaan tuhon partaalla, kun Jumala on kerran heidät tuonut sinne, niin ei vaikka itse piru tulisi sinne, tai kuka tahansa, niin niitä ei enää pois saa sieltä millään. Koska sen asian takana on Jumala. Ja nyt siellä tuhon partaalla armo ja rukouksen henki laskeutuu heidän yllensä. Heidän ympärileikkaamattomat sydämensä murtuvat Jumala edessä, niin kuin Hesekielin kirjassa kerrotaan. He huutavat Herraa koko vilpittömyydessään. He katsovat Jeesukseen, jonka ovat lävistäneet. Ja Jeesuksen veri puhdistaa, hallelujaa, kaikista synnistä. Ja he syntyvät uudisti ylhäältä. Daavidin suvulla Jerusalemin asukkailla on avoin lähde syntiä ja saastaisuutta vastaan. Hallelujaa. Voi valtava. Ja nyt tämä kansa on kansana Jumalan kansaa ihan läpeensä. Kiitos Jumalalle. Ja sillä on, se on kruununa 1000-vuotisessa valtakunnassa. Ja ovat siunaukseksi kaikille. Ajatelkaa. Ei ainoastaan sen kautta, että Jeesus syntyi heistä. He joka iikka ovat siunaukseksi. Voi valtava. Mitä mä halusin sanoa oli se, että Jumala joutuu näkemään paljon vaivaa. Jumala puhui sanan kautta. Jumala puhui, antoi unia. Jumala teki ihmeitä monenmoisia. Jumala antoi vihollisen sortaa. Jumala kuritti. Jumala kutsui hyvällä. Jumala tuo heidät hyvää hyvyttään takaisin. Ja pelastaa heidät tuhon partaalta. 4000 vuoden työhön pääsee enkelitkin sanomaan. Halleluja. Nyt se täytty. Meidän pitää nähdä Raamattu, että sen keskeisin sanoma on kuitenkin tämä. Kyllä siellä puhutaan meille paljon.
Mutta kyllä se tosiasia, että se punainen lanka on se, että Jumalalla oli suunnitelma. Ja se suunnitelman välineenä oli Israelin kansa. Ja vasta 1000-vuotinen valtakunta näyttää sen täyden hedelmän. Kiitos Jumalalle. Nyt rukoillaan. Taivaallinen Isä, mä iloitsen siitä, että sä näin valtavan kärsivällinen. Kutsumisiasi ja armolahjoasi sinä et kadu. Sä et missään vaiheessa vaihtanut kansaa toiseksi. Ja ajatellut, että nämä alkoivat nämä junttipäät, kun ei ne mistään tokeene. Vaan Herra, sitkeästi 4000 vuoden aikana sinä kutsuit uudelleen ja uudelleen. Kutsusi oli voimassa. Kutsumistasi et ole katunut. Etkä armoitustasi, etkä sitä, mitä aiot tehdä tästä kansasta, mitä jo olet saanut heidän kautta aikaan. Puhumattakaan, mitä vielä tulee. Hallelujaa, me kiitämme ja ylistämme sinua. Ja Herra, se antaa meille henkilökohtaisestikin toivoa, me jotka kipuilemme ja taistelemme oman itsemme kanssa ja mietimme, Herra, mä tarttisin, että sä ilmestyisit vähän voimakkaammin ja väkevämmin mun omassa elämässäni, että mä voisin olla enemmän sinun kuvasi kaltainen, Herra kallis. Mutta kiitos, että samalla lailla kun Israelin kohdalla sä olit, Herra, kärsivällinen tekemään sitä työtäsi ja käytit mitä moninaisempia eri tapoja, niin kyllä sinä meidänkin kohdalla sitä teet. Hallelujaa, että me kerran perille pääsisimme. Kiitos, kunnia, ylistys sinulle. Aamen. No niin, Jumalan rauhaa teille kaikille. Ja kiitokset, että olisiko sinä luottamuksesta, että on pyydetty tänne näin ihan pääsiäisenä. Tahdon tuoda ensin terveisiä tuolta Turusta, jossa tällä hetkellä olen palvelemassa Herraa. Voi sanoa, että meillä on ollut oikein hyvä aika ja seurakunta voi hyvin. Mulla on tässä tällainen laulu saarnavirrekseni. Tietenkin tämmöisen laulamisen jälkeen tämä tuntuu vähän köyhältä, mutta muuten harvoin kuulee enää mitään tällaista. Että hienoa, että on monipuolista musiikkia. Minähän on enemmän tällainen kansanpelimanni tyyppinen. Ja tämä laulukin on vanha kuin melkein taivas. Kun tulin uskoon, niin se oli 70-luvulla jo vanha. Ja tätä silloin, muistan, lauloi meillä seurakunnassa eräs uskoon tullut narkkari, nuori neitonen, joka sydämen pohjasta lauloi tätä laulua, ja se oli aina äärimmäisen koskettavaa. Jos te osaatte tämän kertosäkeen, niin tulkaa mukaan. Tämä puhuu tästä onnellisuudesta, joka liittyy siihen, että ollaan Jeesuksen omia. Ei pilvis, ei maas, muu miellyttää voi, kun Jeesus on omani muun. Sun luokses kun tulin, se onnen mul toi, oi Herrani, nyt olen sun. Vielä en mä armoosi ihmeellisen, vain sinne mun janoni on. On matkalla kaupunkiin taivaalliseen, mä oisin. Kun maalliset taistelut kohtaavat mua, niin iloitsen sanastansa. Sen lupaapi hetkisen kuluttua, oi lepoa taivahassa. Ei taistelut vähäiset maailmassa, voi
mieltäni masentaa ei. On hetkisen perästä taivaassa, siellä muistoja maailman ei. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Jos maailma nauraa mun uskolleni ja lahkolaisnimenkin sain, en häpeä rakasta Jeesustani, mä hänestä laulelen vain. Ei oppilas parempi opettaja voi olla täällä maailmassa, jos hänestä sanottiin riivaaja, mä samassa on uskossa. Ja kerto, olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Aamen. Oliko tuttu laulu? Joo, kiitos Herralle. Taivaallinen Isä, me pyydämme, että sä tänään lasket pyhän henkesi tähän, sillä henki vain on se, joka eläväksi tekee, ei lihaa mitään voi. Ja Herra, mä pyydän, että tämä sanoma, mitä tänään julistetaan, olisi sitä eläväksi tekevää sanomaa. Herra, sinä sanoit, että ne sanat, jotka sinä olet puhunut, ovat henki ja ovat elämä. Herra, anna voima ja anna voitelu, Herra. Ojenna kätesi ja tee jumalallisia tekoja tänään ihmisten hyväksi, jotka täällä tänään istuvat. Anna kosketuksia ylhäältä, Herra. Anna parantavaa voimaa. Nosta, Herra, uupuneita. Herra, virvoita masentuneita. Kohtaa Jeesus tänä päivänä. Herra, niitä, joiden sisäisessä maailmassa jano sinun puoleesi, Herra, jotka kokevat, että jotain on, joka puuttuu minulta tänä aamuna, mutta Herra, sinulta sen voi saada. Kiitos ja kunnia sinulle. Aamen. No niin, luen varmaan pääsiäis- tai pitkään perjantaihin kaikkein parhaiten sopivan Raamatun kohdan. Voin heti ensiksi sanoa, ennen kuin mennään eteenpäin, että tämä on vähän kaksijakoinen tämä saarna, että tässä on ensin yleiseltä puolelta, mitä tämä risti tuottaa. Ja sitten on siinä se toinenkin puoli, mistä Jumala puhuu minulle hyvin selvästi, että minun pitää se täällä tuoda tällainen toinenkin puoli. Ja se on lähinnä se meidän ristimme. No niin, ensimmäinen korinttolaiskirje 1, 17 ja 18. Sillä Kristus ei lähettänyt minua kastamaan, vaan evankeliumin julistamaan. Ei puheen viisaudella, ettei Kristuksen risti menisi mitättömäksi. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Evankeliumi, sana rististä, on Jumalan voima.
Ja huolestuneena mä oon vähän seurannut sitä, että mun mielestäni tällainen risti- ja verikeskeinen julistus on ollut vähenemään päin meidän maassamme. Ja sen seurauksena myöskin voima vähenee. Voitte olla ihan vakuuttunut siitä. Kun Paavali puhuu näistä asioista, niin hän nimenomaan sanoi, että hän ei oikein mitään muuta haluakaan tuntea kuin Kristuksen ristiin naulittuna, että hänen saarnansa olisi hengen ja voiman osoittamista. Jos meidän voi sanoa teologiassamme ja sanajulistuksessa ja todistuksessa ei ole sitä sanaa rististä, niin silloin on kaksi vaihtoehtoa, mitä se on. Se voi olla sellaista mitään sanomatonta humanismia. Puhutaan kauniita asioita, jotka itsessään kyllä voi olla ihan oikeitakin, mutta se ei kosketa sillaisella tavalla ihmistä, että ihminen saisi sitä taivallista voimaa siitä. Se on vaan, että tullaan pastoria taputtelee kokouksen jälkeen olalle ja sanoo, että pastori puhui niin kauniisti. Eikö niin? Tai olipa hyvin puhuttu. Se on muuten aina, mä oon pannut itselleni merkikseen, että saarna on epäonnistunut täysin, jos näin tapahtuu. Että ihmiset tulee taputtelee olalla ja sanoo, että oli pastori puhui niin kauniisti. Silloin mä revin melkein haivenet päästäni, sanoin, voi että. Mutta jos sen sijaan, kun kansa valuu ovesta ulos, niin siellä ne jupisee itseksi, että no halleluja, kiitos Herralle, niin sit se on onnistunut, eikö niin? Kiitos Jumalalle. Siis me ollaan menossa sitä kohti, antakano anteeksi, mä oon tällainen vähän krovvi mies, mutta mä aikanaan niin nuorena kuuntelin aamuhartauksia radiosta, mutta sitten kun ne oli melkein pelkästään näitä humanistisia kauniita asioita, niin mä lopetin, koska ne ei antanut mulle yhtään mitään. En tiedä, onko parantunut tai huonontunut, kun mä en ole niitä nyt kuunnellut kymmeniä vuosia enää. Tai se voi mennä toiseenkin kulmaan tämä asia. Silloin meidän sanajulistuksemme voi olla ihan semmoista, että luetaan lakia ihmisille. Mutta Jeesus ei sanonut Pietarille, että ruoski minun lampaitani, vaan ruoki minun lampaitani. Ja on siinä pieni ero, eikö niin? Se ruokkiminen ei voi tapahtua minkään muun kautta kuin että meillä on sana rististä, koska se on ainoa, joka yhdistää meidät Jumalaan. Syntinen ihminen ei voi koskaan olla yhteydessä Jumalaan minkään muun asian kautta kuin tämän ristin ja veren kautta. Ainoastaan ja vain. Meikäläinen, kun on tällainen rautatieläisen poika, niin tietenkin leikittiin ratapihalla, mitä ei olisi tietenkään saanut tehdä. Se oli aika iso ratapiha, koska siinä oli eräs tehdas lähellä, iso tehdas, jonka vaunuja oli vähän, ties kuinka monella kiskoparilla siinä, vaikkei se itse asema ollut iso. Sinänsä merkittävä paikkakunta, sieltä on lähtenyt kuuluisia miehiä, Johannes Virolainen asui siellä ja Antti Rinteen isoisä ja isä, hänen isänsä oli minun pihakaveri ja Viktor Klimenko oli siitä kylältä kotosi ja Ari Tanhulakin oli kuulkaa siitä kotosi ja minäkin. Pieni kylä, Lohjan Kirkniemi, sieltä me kaikki ollaan tultu. Mutta se ei ole se sanoma, vaan se, että siellä oli niitä vaunuja ja sitten tuli se veturi. Niin kauan kuin ei ollut veturia, se vaunut ei liikkunut, ei mihinkään, eikö niin? Ja se täytyi kytkeä ne vaunut kiinni siihen veturiin ennen kuin alkoi jotain tapahtua niille vaunuille, eikö niin? Ja sama se on tämä se ainoa, mikä kytkee ihmisen Kristukseen.
ja siihen Jumalan elämään ja Jumalan voimaan ja mihinkään hengelliseen, niin se on vain ja ainoastaan tämä risti ja ristin veri. Siksi se on niin keskeinen. Hebrealaiskirjeessä muuten, niin, tai luetaan ensin tuossa Efesolaiskirjeestä, siellähän selvästi tämä asia sanotaan, kun Efesolaiskirjeen 2.13 sanoo tällä tavalla: mutta nyt, kun olette Kristuksessa Jeesuksessa, olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Siis olla lähellä Jumalaa voi tapahtua vain ja ainoastaan tämän veren kautta. Eikö niin? Hebrealaiskirjekin puhuu siitä ja sanoo, että meillä on pääsy aina kaikkein pyhimpään hänen verensä kautta. Se on se, joka tuo meidät Jumalan todellisuuteen. Ilman sitä emme koskaan pääse lähelle Jumalaa. Ja mehän halutaan olla lähellä Jumalaa, eikö haluta? Kiitos Jumalalle. Tästä Jeesuksen ristin työstä minun on ihan pakko lukea yksi Raamatun kohta, koska suomalainen Raamattu, mä en oikein tiedä, miten tuo niin sanottu uuskäännös tämän kääntää, mutta mä olen tutkinut tämän asian, että miten se pitäisi kääntää. Hebrealaisten 12.2 sanoo, että meillä pitäisi olla silmät luotuna uskon alkaja ja täyttäjään, Jeesukseen, joka hänelle tarjona olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istui Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Niin itse asiassa kreikkalaisen tekstin ja sen muuten myöskin aramealainen Raamattu, sellainen klassisen ajan Raamattu, kääntää samalla tavalla, ei että hänelle tarjona olevan ilon sijasta, vaan hänelle tarjona olevan ilon tähden. Mikä se Jeesuksen ilo oli? Että sinä pelastut. Että sinä pelastut. Sen ilon tähden, että sinä pelastut, hän kärsi ristin. Häpeästä välittämättä. Eikö mahtava Raamatun kohta? Kiitos Jumala. Näin muuten useimmat englanninkieliset Raamatut tämän kääntävät. Että minä en ole nyt ihan yksin tämän asian kanssa. No me sitten teemme sen kysymyksen, että mitä tämä risti tuottaa. Jos mä haluaisin tuoda kaikki esiin, mitä se tuottaa, niin meidän pitäisi pitää viikon Raamattutuntisarja siitä asiasta, niin että mä joudun vaan pintaa raapaisemaan tässä. Toinen korinttolaiskirje 5, kuuluisa kohta sieltä 18. Mutta kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut meidät itsensä kanssa Kristuksen kautta ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa, ajatelkaa, ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan. Ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Kun Jeesus riippui ristillä, niin siellä hän toki ihmisenä riippui, mutta hän riippui siellä tässäkin mielessä, Jumala oli Kristuksessa. Ja ajatelkaa, Jumala itse sovitti itseään vastaan tehdyt rikokset. Ihan sama kuin, että sulle joku tekisi jonkun vahingon ja sitten sinä elolla maksat sen vahingon tekijän puolesta. Ihan sama asia. Paitsi tämä hinta oli vaan paljon suurempi, mitä sulle koskaan voi tulla. Se on jotain käsittämätöntä, tuo Jumalan rakkaus, että hän oli valmis sovittamaan itseänsä vastaan tehdyt rikokset Golgatan ristillä. Ja tämä sovitus on äärimmäisen tärkeä asia, koska sitten se siirtää meidät myöskin niin sanotusti armon alle. Niin kuin se jatkuu tuossa toinen korinttolaisten 6:1. Hänen työtovereina me myös kehotamme teitä vastaanottamaan Jumalan armon niin, ettei se jää turhaksi.
Haluaisin painottaa, että ei tätä tekstiä kirjoitettu uskosta osattomille, vaan uskoville. Ja uskovien piti päästä käsittämään tämä sovitus. Ja todella vastaanottaa se, että he voisivat elää armon alla. Usein on sellaistakin henkeä ilmassa, että armo olisi jotenkin sellainen asia, joka vie niin kuin johonkin syntiin tai johonkin muuhun. Raamattu sanoo selkeästi, että synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska ette ole lainalla, vaan armon alla. Eikö niin? Ja armo on sellainen asia, että se on synnistä vapauttavaa voimaa, jos se on oikeaa armoa. Ei Jumalan armo ole tällaista, että Jumala katsoo läpi sormien, hän ei katso mitään läpi sormien, mutta hän katsoo läpi ristin. Kiitos Jumalalle. Ja se on valtavaa. Ristin kautta hän näkee sinut sovitettuna ihmisenä. Ja sovitettu ihminen siirretään elämään, ei ainoastaan siinä hetkessä, vaan hän elää armon alaisessa olotilassa. Kiitos Jumalalle. Toki ihmisen puolelta tarvitaan asioita. Raamattu sanoo selvästi, että tehkää parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Ja Jeesus sanoi, että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on julistettava. Ei se risti toimi, jos ei tehdä parannusta. Mä haluan sanoa senkin selvästi. Risti ei toimi, ellei tehdä parannusta. Parannuskin on siitä kummallinen juttu, että ei siitä kauheasti puhuta. Minua on aina syytetty, joskus joku jopa sanoi, että Rahkonen, eikö osaa mistään muusta puhua kuin parannuksesta. Mä sanoin, että parannushan on maailman ihanin asia. Tuhlaaja poika teki parannuksen ja mihin se päätyi? Isän syliin. Parannus on tie isän syliin. Eikö niin? Halleluja, sanon minä tämän. Ja se risti vaatii myöskin uskoa. Jeesus sanoi, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi, uskokaa omalle kohdallenne ennen kaikkea. Se on helppo uskoa toisen kohdalle. Kuulkaa, kun synnin muistot painaa sisäistä maailmaa ja voi olla epäonnistumisia ja lankeamisiakin takana, niin silloin, niin kuin Thomas Wilcox sanoo kirjassaan Kallis hunajan pisara, niin Kristus kalliosta, niin hän sanoo, että silloin tämän asian usko on vaikeampaa kuin maailman luominen. Se on vaikea uskoa silloin. On se kumma, kun silloin kun menee hyvin, on helppo uskoa, kun sitä ei oikeastaan tarvita sillä hetkellä juurikaan niin, kuin silloin kun sitä kipeimmin tarvittaisiin. Siis uskokaamme evankeliumi omalle kohdalle. Evankeliumi on sana rististä. Usko sinäkin nyt justiin tällä hetkellä olevasi sovitettu ihminen Jeesuksen ristin kautta. Sitten 1 Johannes 1:7 sanoo, että jos me valkeudessa vaellamme, niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme. Ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Valtava asia, että tämä ristin veri, siinä on voimaa puhdistaa kaikesta synnistä. Ja kun se on kaikesta, niin se tarkoittaa ensinkin kaikesta määrällisesti. Vaikka sitä olisi kuin paljon, niin siinä lukee vieläkin kaikesta. Eikö niin? Halleluja. Tai se on myös laadullisesti kaikesta. Vaikka ne olisi kuinka veriruskeita, törkeitä, iljettäviä, kauheita. Vaikka itse Adolf Hitler olisi tullut, kuulkaa, ristin juurelle ja katunut ja tehnyt parannusta siinä, niin kuulkaa, nuokin veriruskeat synnit vieläkin olisi Jeesuksen veri puhdistanut. Ajatelkaa. Ja siinä on valtavaa voimaa. En tiedä, onko mä täällä joskus kertonut eräästä kaverista, jonka mä tapasin tuolla Siperian takaisessa vankilassa.
Hänen nimensä oli Pavel Tkachuk. Hän oli jostain Etelä-Venäjältä kotoisin. Ja hän oli ollut tällainen heroinisti. Ja oli sitten heroinipäissään tappanut kaksi ihmistä. Kaksinkertainen murhamies. Ja sitten silloin glasnostin aikaan 80-luvun lopulla alettiin hyväksyä, että vangeille voi jakaa raamattuja. Ja jotkut ukrainalaiset saarnaajat olivat ennen minua käyneet siellä sitten ja tuoneet raamatun. Pavel alkoi lukea sitä. Ja ajatelkaa, hän löytää tämän asian. Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Kaksinkertaisesta murhastakin. Ja Pavel pelastuu, saa syntinsä anteeksi, hänen syntinsä pyyhitään pois. Ja olkaa, hän alkaa saarnata kaikille vankikavereille. Ja kun minä tulin sinne sitten jonkun vuoden päästä käymään siinä vankilassa, niin hänellä oli siellä semmoinen ehkä 50 hengen seurakunta. Kun siviilistä tuli sitten pastoreita kastamaan, niin ne oli hitsannut pellistä altaan sinne. Ja siellä oli väkevä seurakunta, kuulkaa. Ja sitten Pavelille sanottiin, että sä pääset ehdonalaiseen, jos haluat, kun se oli siellä hyvin käyttäytynyt jo kauan. Että ei muuta kuin ilmoittaudut määräajoon sitten vaan miliisissä, mikä se silloin vielä oli, nythän se on poliisi Venäjälläkin. Niin Pavel sanoi, että minä mihkään täältä lähde. Mulla on täällä seurakunta. Siinä oli vankila lähetti oikeita sorttia, mä sanon vaan. Eikö niin? Vai mitä mieltä ootte? Joo, mistä tää tämmönen? Mistä kaksinkertaisen murhamiehen sydämeen tulee tällaisia ajatuksia? Jeesuksen veri on puhdistanut. Tässä on muuten tällainen salainen koukku vielä, jonka olisi syytä lukea meidän huolellisesti, kun tässä sanottiin myös, että siinä tapauksessa meillä on yhteys keskenämme. Kuulkaa, ei yhteyttä tehdä koskaan. Tai itse asiassa sitä ei tehdä koskaan. Yhteys syntyy. Ja yhteyttä ei millään diplomatialla saa aikaiseksi, jollei osapuolilla ole Jeesuksen verellä puhdistettu sydän. Kaikki on teeskentelyä muu. Mutta ei meidän tarvitse ole sopillisesti olla samaa mieltä kaikista asioista. Kyllä se, että on vaan verellä pesty sydän, niin kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä tunnen sitä hengen yhteyttä, vaikkei me ajateltaisi ihan joka asiasta samalla tavalla. Mutta me voidaan olla opillisesti ihan samaa mieltä, mutta joku tökkii. Eiks niin? On tämä valtavaa, tämä verenvoima. Sitten se kuuluisa lahjavanhurskaus, mistä Luterin kirkko puhuu paljon, ja me vapaan suunnan uskovat saisimme puhua vähän enemmän. Täällähän sanotaan näin, että kaikki on syntiä tehneet, ovat Jumalan kirkkautta vailla ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen, eli ristin työn kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, jonka Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen vereensä. Armoistuinhan viittaa sinne vanhan liiton temppeliin, jossa kaikkein pyhimmässä oli armoistuin ja sovituspäivänä vietiin sinne veri. Ja Raamattu sanoo, että siinä oli sovittava voima, mutta tähdentää, että se oli vain tahattomiin synteihin. Mutta kun me ressukat ollaan tehty tahallisiakin, eikö niin? Me tarvittiin parempi uhri ja parempi armoistuin ja parempi veri. Ja meillä on se. Ja nyt lahjavanhurskaus, millainen se on?
Minä protestoin voimakkaasti sitä asiaa, kun sanotaan, että vanhurskauttaminen on syyttömäksi julistamista. Ei ole pelkästään sitä. Sillä edellä on sanottu Jumalan vanhurskaus, joka uskon kautta Jeesukseen Kristukseen tulee kaikkia kaikille. Siis mikä vanhurskaus? Jumalan. Luulisi piisaavan meille. Ristin kautta Jumala näkee sinut yhtä vanhurskaana kuin itsensä. Sillä kyllä pelastuu, eiks vaan? Ja nyt sanotaan uskon kautta hänen vereensä. Minä olen saarnannut viime vuodet hyvin vahvasti sitä, että meidän on heittäydyttävä tämän ristin varaan kunnolla, eikä vaan toisella jalalla. Ja uskottava tämä. Jumalalla on nämä evankeliumin rillit noin kuvannollisesti silmillään, ja siinä on Jeesus ristiin naulittuna. Ja aina kun hän katsoo vaikkakin tuota veljeä tuossa edessä, Röntynenhän sä olit nimeltäsi, niin Jumala ei näe röntystä, vaan se näkee Jeesuksen ristiin naulittuna ja sanoo täydellistä. Eiks niin? Sillä hebrealaiskirjekin sanoo sen saman, hän on yhdellä ainoalla uhrilla tehnyt täydelliseksi ne, jotka pyhitetään. Eikä se täydellisyys todellakaan tule vaelluksen kautta. Teistä ei yksikään ole niin täydellinen, eikä edes lähelläkään. Enkä minä. Mutta ristin työ on täydellinen. Hallelujaa. Me tarvitsemme sitä, mikä on täydellistä, mihin voi nojata, mikä on kuin peruskallio, joka ei kerta kaikkiaan horju eikä heilu. Ja pyhitys voi lähteä vain tätä kautta käyntiin, muuten se on omaa yrittämistä. Mä tuun siihen sunnuntaina. Me kaipaamme, me helluntalaiset, minäkin sanon näin, vaikka olen baptistiseurakunnan pastori, mutta minä olen määrätyllä tavalla helluntalaisempi kuin teistä kukaan, koska minun isäni isoäiti oli Suomen ensimmäisiä, varmaan ensimmäisen 50 helluntalaisen joukossa koko Suomessa, Suomen vanhimmassa, toiseksi vanhimmassa olemassa olevassa Karhulan helluntaiseurakunnassa oli tämä vanha täti olemassa, kuulkaa, oikein kunnon helluntalainen, hyvässä, sanan hyvässä merkityksessä. Ja kun mä sanon sanan hyvässä merkityksessä, se tarkoittaa sitä, että täysillä otetaan vastaan pyhän hengen työ, eikö niin? Ja kaivataan sitä ja janotaan sitä ja etsitään Herraa ja raivataan esteitä siltä pyhän hengen työltä, että se vaan pääsisi toimimaan kaikin tavoin. Eikö niin? Henkeä älkää sammuttako. Tästäkin mä oon huolestunut. Mä tulin uskoon silloin niin sanotussa hippiherätyksessä, kyllä henki toimi, ja sitten se vaan petras vielä, kun Niilo Ylivainio saarnas. No mitäs se nyt on? Joka seurakunnassa oli, olkoon baptisteja, vapaakirkollisia tai helluntalaisia, oli esimerkiksi kielten selittämisen lahja väkevästi toimi. Nyt saa hakea, kuulkaa, suurennuslasilla, että mistä sellaisen vielä löytäisi. Otan vaan yhden esimerkin. Ensimmäinen korinttolaiskirje, Paavali sanoo, siinä toinen luku ja toinen jae. Olin päättänyt olla teidän tykönänne tuntematta mitään muuta paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Ja sitten hän jatkaa. Sen seuraus oli se, että minun puheeni ja saarnani ei ollut kiehtovia viisauden sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista, ettei teidän uskonne perustuisi ihmisten viisauteen, vaan Jumalan voimaan. Kuulkaa, herätystä ei koskaan tule ilman Jumalan voimaa. Herätystä ei ole sillä tavalla, me osataan väitellä hyvin ihmisten kanssa. Me voidaan voittaa väittely, mutta me voidaan hävitä sielu myös ihan samalla kertaa. Kuulkaa, mä oon tullut yhä vakuuttuneemmaksi siitä,
että meidän on päästävä sisälle tähän, mistä apostolit rukoilivat, että salli palvelijaisi rohkeasti puhua sinun sanasi, ja mitä sitten? Ojenna kätesi, että sairaita paranee ja ihmeitä ja tunnustekoja tapahtuu. Se on sitä, jossa usko perustuu Jumalan voimaan. Eikö niin? Me tarviimme sen. Totisesti. Mutta se oli kytkettynä tähän ristin sanomaan. Paavali vahvistaa sen asian vielä Galattalaiskirjeessäkin ja sanoo tällä lailla siellä 3. luvussa, että voi te älyttömät galattalaiset, kuka on lumonut teidät, joiden silmään eteen Jeesus Kristus oli kuvattu ristiin naulittuna? Tämän vain tahdon saada teiltä tietää, lain teoistako saitte hengen vai uskossa kuulemisesta? Mitä piti kuulla uskossa, joiden silmään eteen Jeesus oli kuvattuna ristiinnaulittuna? Eikä niin? Joka siis antaa teille hengen ja tekee voimallisia tekoja teidän keskuudessanne, saako hän sen aikaan lain tekojen vai uskossa kuulemisen kautta? Ja mihin se usko kohdistuu? Jeesukseen ja hänen Golgatan työhön. Niinhän se Paavali sanoi, haluan tuntea Jeesuksen ja hänet ristiinnaulittuna. Kuulkaa, tähän meidän on palattava, sillä siitä meidän uskomme alkoikin. Uskon alkaja ja täyttäjä. Kärsi ristin, sanotaan sen jälkeen. Siihen meidän on kasvettava. Olisi paljon muutakin, on pakko edetä. Usein joku puhuu kirouksista, että on sukukirouksia ja muita. Raamattu sanoo, että Jeesus tuli kiroukseksi meidän edestämme, kirottua jokainen, joka on puuhun ripustettu, että Abrahamin siunaus tulisi Jeesuksessa Kristuksessa meidän osaksemme. Kuulkaa, siunaukset kaikki, mikään ei tule sinun ansiostasi, vaan ne tulevat Jeesuksen ristin työn tähden. Samaten kun Jeesus parantaa sairaita, niin on päivän selvää, että ne kaikki edellyttää sitä, että hän itse kantoi nämä sairaudet, niin kuin täällä sanotaan selvästi. Meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Kukaan ei parane jumalallisella tavalla minkään muun kautta kuin sen, että Jeesus kuoli ristillä. Eikö niin? Halleluja. Ja vielä yksi asia, josta harvemmin puhutaan valitettavasti. Roomalaiskirje 6 sanoo tällä tavalla siellä jakeesta 3. Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Jeesukseen Kristukseen, olemme hänen kuolemaansa kastetut? Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Ja sitten sanotaan se, mitä mä haluan sanoa. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin olemme myös yhtäläisessä ylösnousemuksessa, kun tiedämme, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin niin, ettemme enää syntiä palvelisi. Kyllä kuulkaa, sillä Jeesuksen ristillä on myöskin meidän vanhaa aatua kuolettava vaikutus. Eikö se ole selvästi sanottu tässä? Tuolla Kokkolassa oli aikanaan iso herätys. Siellä oli seurakunnassa 27 ihmistä, yksi nuori. Sitten sinne tuli semmoinen evankelista kuin Olavi Eskola, mikä on sitten myöhemmin tehnyt uraa tuolla Espanjassa. Niin mä soittelin sitten, kun siellä oli sellainen herätys, että se seurakunta kasvoi 300 jäseneen siinä Olavin aikana muutamissa vuosissa. Ja mä sitten oli täällä etelässä niitä Uusi elämä voittaa -kokouksia. Ja minä kysyin Olavilta, että pidättekö tekin Uusi elämä voittaa -kokouksen? No joo, mä mieluumminkin pitäisin sellaisiakin kokouksia, joiden otsikko oli, että vanha elämä kuolee. Kuulkaa,
Tämä on vähän tämmöinen kaksipiippunen juttu, kumpikin pitäisi tapahtua. Eikö niin? Uusi elämä ei pääse esiin, ellei vanha kuole. Se on sama kuin se Mooseksen käärme rupesi nieleen sitä noitien käärmettä. Niin ennen kuin se oli saanut sen kokonaan nieltyä, niin kyllä se vanha vielä sätki siinä. Eikö niin? Ja nyt me tullaan siihen, mistä mä tahdon puhua. Jostain syystä Herra käski selvästi, hyvin selvästi minua puhumaan tästä asiasta. Jos me olemme Kristuksen seuraajia, niin olemme myös oman ristimme kantajia. Matteus 10 sanoo sen selvästi meille. Sanoo muuten aika vahvasti vielä kaiken lisäksi. 10.3.8. Joka ei ota ristiänsä ja seuraa minua, se ei ole minulle sovelias. Mä ymmärrän, että tällä ristillä on se, muun muassa se vanha Aatua kuolettava vaikutus, mutta sillä on jo muitakin salaisuuksia ja me lyhyesti katsomme niitä. Ensinnäkin haluan sanoa, että ei ristin ottaminen ollut Jeesuksellekaan helppoa, niin ei se tule olemaan sinullekaan. Eikö niin? Sillä Jeesus, hän rukoili 3 kertaa, että jos mahdollista olisi, ettei tämä malja tulisi mun kohdalleni. Mutta tapahtukoon kuitenkin ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Kuule, ristinottamistilanteet on usein tämän kaltaisia. Me ei millään haluttaisi ottaa sitä. Mutta sitten, jos me ollaan hengellisiä, me taivumme ja sanomme, tapahtukoon kuitenkin ei niin kuin minä haluan, vaan niin kuin sinä. Me ollaan jotenkin totuttu semmoiseen, että kaikki on vaan ihanaa koko ajan. Silleen ei kyllä kasva hengellisesti, kun määrättyyn pisteeseen saasti. Sillä tämä ristiotto Jeesuksella, se juuri tuotti sen hänen suurimman voittonsa. Ajatelkaa, kyllä Jeesus oli hyvä opettaja, meille olisi jäänyt mieleen hyvä opettaja. Me ehkä joku kertoisi hänestä. Hän teki ihmeitä, me ajattelimme, olipa valtava voima, okei, hienoa. Ja hän oli hurskas kuin mikäkin, että oli se hienoa, että joku oli hurskas sentään, eikä tehnyt syntiä. Mutta jos siitä olisi jäänyt puuttumaan tämä risti, niin me ei kukaan oltaisi tässä tänään. Ristinotto tarkoittaa voittoihin astumista. Jos se on Jumalalta tullut risti eikä oma tekonen. Ja Raamattu osoittaa, että jos me kärsimme Kristuksen tähden, se synnyttää erinäisiä asioita. Roomalaiskirje 8.17 sanoo näin, jos kerran yhdessä hänen kanssaan kärsimme, että me yhdessä myös kirkastuisimme. Kyllä kuule, jos me kärsimme Kristuksen tähden, ja otamme sen ristin vastaan. Me myös kirkastumme. Sinun uskosi kokee syvän kirkastumisen. Toiseksi kärsimys on määrätyllä tavalla sellainen kultainen katu. Jumalan valtakuntaan tämä on nyt minun keksimä sanonta. Täällä Paavali kirjoittaa tessalonikalaisille toinen tessalonikalaiskirje 1:5. Sen loppuosa, että teidät katsottaisiin arvollisiksi Jumalan valtakuntaan, jonka tähden kärsittekin. Kyllähän sinne ryövärikin pelastui, en mä sitä sano. Mutta jos haluaa kulkea kultaista katua sinne, niin sitten kannattaa ottaa se risti, kun tulee ne tilanteet, että me joudumme kärsimään.
Minun elämäni hienoimpia kokemuksia on, kun sisar puhui lähetystyöstä, niin se, kun tein työtä tuolla Arkangelin korpiseuduilla. Joka armas kerta, kun ylitin rajan, minä sanoin itselleni, minun täytyy olla hullu, kun minä tulen tänne taas kerran. Ja kun yritimme saada jonkun venäläisen pastorin sinne, jossa epäonnistuimme, vaikka olisi maksettu hyvää palkkaa, niin meille sanottiin, että vain joku täystorvi tulee tänne. Mutta 3 kertaa pidätettiin ja karkotettiin. Luteet söivät niin vaan viimeisen päälle, kuulkaa, auto hajosi kaikilla reissuilla paitsi kerran. Välillä oltiin, kuulkaa, eräässä ojassa, kun peruutettiin eikä nähty, kun oli talvi, että siinä onkin oja, kun se oli täyttynyt jo lumella. Ja pop, me oltiin tällaisessa asennossa siellä ja nukuttiin yötä siellä, sitten auto runksutti siinä ja minä aamuyöstä rukoilin Herraa ja sanoin, että lähetä nyt hyvä Jumala meille enkeli pelastamaan meille tästä tilanteesta. Ja nukahdin uudelleen ja heräsin siihen, kun Belorussin raktori sätkättää siinä vieressä. Ja sen parrakas, kauhees kännis oleva äijä sanoi, että haluatko, että me nykäisee teidät ylös. Ja sitten se kytki meidät siihen Belorussiin ja kauhealla härkävauhdilla lähti tulemaan ja ei katkenut se vaijeri, jolla se meitä veti, ja niin me noustiin sieltä, ja minä sanoin Herralle, että on sulla aika erikoisia enkeleitä nykyisin. Mutta kuulkaa, se oli kärsimystä Herran tähden, ja silti voisin kirjan kertoa kaikista niistä, mitä Jumala teki. On ne ihmeellisiä. Sen tähden Paavali puhuu Jumalan, niin kuin tästä Jumalan valtakunnan työstä liittyen. Siihen hän sanoo tällä lailla, että siellä 2 Timoteus 1.8 kärsi yhdessä minun kanssani vaivaa evankeliumin tähden sen mukaan, kun Jumala antaa voimaa. Ei tämä aina ole kärsimystä, ei suinkaan, mutta tulee ne tilanteet, jolloin se on. Se on varma asia. Sitten olen paljon ajatellut, että mun pitäisi kulkea tämä tieni Jeesuksen kanssa, että mä oppisin tuntea Jeesuksen. Eiks niin? Jeesus kulki kärsimyspolkua. Jos en mä ole valmis siihen, niin millä mä opin tunteen sitä Jeesusta? Mä vaan kysyn. Mulla oli kerran äärettömän vaikea aika. Niin vaikea, että mä ajattelin, että selviikö tästä täyspäisenäkään. Minä menen sieluhoitajan luokse. Hänellä oli viisauden sanoja armolahja, ainoa ihminen, jolla mä tiedän olleen sellainen, ihan vuore varmasti. Yhdellä lauseella hän selvitti aina asian. Ja se oli sillä selvä, siihen ei tarvinnut sanoa enää mitään. Minä kerron nämä kaikki taistelut ja taakat. Ja tuo veli tiesi, silloin mä en ollut vielä saarnamies, että mulla on se kutsu päällä. Ja hän ottaa vain Raamatun ja ei sano mitään, lukee vain Jeesuksesta, sanotaan täällä näin. Sen tähden, että hän itse on kärsinyt ja ollut kiusattu, voi hän kiusattuja auttaa. Luuletko sinä, Pauli, että jos Jeesus tarvitsi tätä voidakseen kiusattuja auttaa, että sinä et tarvi? Sen jälkeen mä aina katsoin saarnamiehiä sillä silmällä, että onko niillä näin kuvainnollisesti piikkikruunu päässänsä, vai ei? Sitten, jos me halutaan olla ihmisiä, jotka on kuuliaisia Jumalalle,
niin hän, vaikka oli poika, oppi siitä, mitä hän kärsi, kuuliaisuuden. Kuulkaa, ei semmoinen helppo matkavaihe opeta kuuliaisuuteen, mutta sitten kun tulee nämä justiin, nämä ristinkantamisjutut, että joutuu sille paikalle, että on pakko sanoa, että Herra, mä en millään ottaisi tätä, mutta älköön tapahtuko niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Kuulkaa, nehän on juuri niitä hetkiä, jossa kuuliaisuus opitaan. On Jumalan johdatuksia, joita on helppo toteuttaa. Esimerkiksi kun sinä, jos olet täällä avioliitossa oleva ihminen, kun sinä ihastuit ja rakastuit ja sitten sekin vielä valkeni, että tähän taitaa ollakin Herran tahtokin vielä, että mennään yhteen. Niin, kuule, ei siinä tullut mieleenkään rukoilla, että Herra, älkää nyt kuitenkaan tapahtuko niin kuin minä, vaan niin kuin sinä, että ei sinä verta ja hikeä ja kyyneliä ollut. Ja silti se oli Jumalan tahto. Siis Jumalan tahtoa voidaan päästä toteuttamaan ilman kärsimystä. Mutta on myöskin sellaisia kohtia, jos me halutaan niin kuin elää oikein täyttä elämää, että on pakko ottaa se risti ja seurata Jeesusta. Kun mä olin nuori saarnaaja, mä olin suosittu joka paikassa. Mä olin suurtenkin seurakuntien päätelttä puhuja ja muuta ympäri Suomea. Kunnes tuli eräs ratkaisu mun elämäni. Mun vaimo näki unen. Me oltiin kokouksessa jossain seurakunnassa ja siellä puhui joku nainen, joka puhui ihan epäraamatullisesti. Ja minä siinä unessa jupisin sitten sille vaimolleni, että enkö mä aina sanonut, että tuo nainen on ihan pielessä. Ja sitten se mun vaimo sanoi siinä unessa, tollanen sä oot. Sä kyllä selän takana jupisettä, mutta sä et käy vastustamaan pahaa siellä, missä se on. Ja Jumala puhui mulle rankasti. Ja mä päätin, että mä irrotan yhden ruuvin täältä päästäni. Enkä kysy, mitä te välitätte tai ette. Jos Jumala käskee mun jotain puhua, eikö niin? Ja kuulkaa, ystävien määrä harveni ihan aika runsaasti. En rupea sitä enempi puhua. Mutta minut jopa heitettiin siitä kirkkokunnasta pihalle, jossa mä silloin olin. Ja mikä huvittavinta, nyt ne otti mut takaisin 30 vuoden jälkeen. Ja pyysivät vielä kesäjuhlille puhujaksikin. No nämä ihmeellisiä, kuulkaa nämä Herran tiet. Enkä mä mihinkään koko aikana muuttunut sieltä alusta tähän päivään. On yhä se sama teologia mulla. Sitten ihan viimeiseksi. Ja sitten aletaan rukoilla. Tämäkin on semmoinen kumma juttu. Ja tässä on joku ihmeellinen salaisuus. Ensimmäinen Pietarin kirje 4 siinä alussa. Koska siis Kristus on kärsinyt lihassa, niin ottakaa tekin aseeksenne sama mieli, sillä joka lihassa kärsii, se lakkaa synnistä. Ette te enää eläisi tätä lihassa vielä elettävä aikaa ihmisten himojen mukaan, vai Jumalan tahdon. Jos kuuntelee sellaisia puhujia, jotka ovat käyneet sen kärsimyskoulunsa, niin sen aistii. Ja olen minä itsekin sen verran kokenut, kuulkaa sitten, kun ollaan siinä helteessä, joko Jumalan helle, jonka hän on antanut. Ei oikein ole edes kiusauksia. Kun se sisäinen elämä elää sitä taistelua siinä vaikeudessa, jonka keskellä on.
Jotenkin ei ole edes aikaa ajatella jotain synnillisiä asioita. Ei ne tule edes mieleen. Mutta sitten kun on paljon joutilasta ja kivaa ja lepoa, onko Sodoma ja Gomorran päivät, kuulkaa, huoleton lepo, niin silloin saattaa tulla kaiken maailman pölyhöjä ajatuksia. Eiks niin? Tai mä olin keuhkokuumeessa ja mä ajattelin, että on tämä kumma, mutta ei ole minkäänlaista niin kuin oikein kokee, että synti on 100 kilometrin päässä minusta. Kumma juttu, eikö se ole? Mut oli se niin tai näin, mä osaa tätä selittää teille teologisesti tämän paremmin. Mutta mä uskon niin kuin on kirjoitettu. Eikö niin? Jos siellä niin lukee, että joka lihassa kärsii siis Kristuksen tähden, Paavali Pietari sen selittää myöhemmin, että ei se, että me itse hankimme itsellemme omalla tyhmyydellämme ja omilla huonoilla valinnoillamme kärsimystä. Siitä ei ole kysymys, vaan siitä, että me ollaan seurattu Jeesusta ja päädytty kärsimyksiin. Ja siksi mä lopuksi kerron yhden kokemuksen, jonka mä oon voinut kertoa täällä ennenkin, mutta kun mä olin nuori evankelista ja rahasto oli hirveästi tiukkaa, ei silloinkaan maksettu paljon mitään ja perhe oli elätettävänä ja kaikki, mä jouduin hirveisiin taisteluihin. Ja mä kävelin tuolla Turussa yhdellä omakotialueella ja siellä oli semmoisia rintamamiestaloja ja yksi vanha pappa siinä hoiteli pihaan, se oli niin sepelit vedetty, kun käytävät viivottimen suoraksi puutarha kukoisti viimeisen päälle. Ja mä ajattelin, että voi että, minä joka asun jossain kämäisessä kerrostaloasunnossa, että olisi se kiva joskus olla tämmöinenkin. Ja Peru sanoi minulle siinä, että se järjestyy ihan helposti. Ei muuta kuin jätät nämä saarnan hommat, sä oot ekonomi, palaat takaisin niihin töihin, niin takuulla on sinulla tällainen. Ja mä olin niin kauheassa ahdingossa, että mä menin mettään huutamaan, kuulkaa, Jumalan puoleen. Ja silloin mut vietiin ilmestyksessä Siperiaan. Ja siellä miehet teki tietä huonoissa kamppeissa, jotkut paljain käsin, kauheassa pakkasessa. Ja Jumala näytti minulle yhtä miestä ja sanoi, tämä on ollut tällä 10 vuotta. Silloin oli pienet lapset, niin kuin millaiset sulla on nyt. Eikä se ole nähnyt niitä 10 vuoteen. Tämä mies on täällä vaan sen tähden, että hän ei halunnut tehdä uskossaan kompromissia. Hän on täällä minun tähden. Luuletko sinä, Pauli, että minä en ole varannut tälle miehelle jotain sellaista? Että kun hän tulee siihen osaansa, hän ei koskaan enää muistele näitä. Ja sitten minut tempastiin ihan, ja mä en valehtele, mä puhun täyttä totta. Ehkä sekunti, ehkä 2. Minun annettiin nähdä, mikä on paratiisi. Se täysin riitti. Ja minä sanoin Herralle, että anna anteeksi, en enää ikinä valita. Ja tiedättekö ihmeellisintä on, että sitten vuosien jälkeen Jumala antoi minulle juuri sellaisen rintamamiestalon. Taivaallinen Isä, me ollaan tässä sun kasvojen edessä ja ylistämme ja kiitämme sinua ristin voimasta. Herra, me ylistämme sinua ristin sovittavasta voimasta, niin että me saamme tietää tänään olevamme sovitetut ihmiset. Ihmiset, jotka on ennen olleet kaukana, mutta nyt päässeet lähelle sinun veresi kautta, eikä vain lähelle, vaan ihan syliin asti. Kiitetty olkoon sinun nimesi. Saamme vaeltaa armon alaisessa olotilassa. Herra, me kiitämme, että veri puhdistaa kerta kaikkiaan
määrällisesti ja laadullisesti kaiken näköisestä synnistä niin, että jos nyt tänäänkin sattuisi olemaan jotain tunnolla, niin hallelujaa sana sanoo, että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, antaa anteeksi ja puhdistaa. Halleluja, ja se puhdistus tapahtuu sen sinun veresi kautta. Voi Herra, se on valtavaa. Kiitos Jeesus. Ja kiitos, että me saamme sen lahja vanhurskauden omistaa, niin että me sinun silmässä ollaan ihan yhtä vanhurskaa kuin itse Jeesus. Kunnia ja ylistys sinulle. Kiitos Jeesus, että kaikki kiroukset katkeaa, Herra, siihen sinun ristiisi. Ja Herra, sinä parannat sairaitakin vielä, Herra, tämän ristin työn kautta. Hallelujaa, kiitetty olkoon sinun nimesi. Ja monia muita asioita tuo Golgatan työ meille tuo tänään, Herra. Mutta jos tulee se tilanne ja kun tulee, että meidät pannaan koetukselle ja meidän tulisi ottaa se oma ristimmekin, ja seurata sinua tässäkin mielessä. Anna meille se armo, että me voisimme sanoa, älköön tapahtuko niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Niin saamme kokea valtavia voittoja. Uskomme kirkastuu. Hallelujaa. Saamme kokea, että taivastietä kuletaan ihan kultaisia katuja myöten. Ylistys, kiitos ja kunnia sinulle, Herra, että sinä tahdot meitä tänään siunata. Siunaa tämä seurakunta, Herra. Oikein, Herra, sä näet, että kyllä täällä hyvin menee ja tämä on hyvä seurakunta, Herra. Mä oon aina kokenut tämän tosi hyvänä seurakuntana, mutta Herra kallis, me kaikki tarvitsemme herätyksen aikoja. Jeesus, anna herätyksen ajat Harja valtaan ja meillekin sinne Turkuun, Herra. Jeesus ja koko Suomen maahan Jeesuksen nimessä. Jotenkin on sydämellä siunata tuota sisarta, joka siitä lähetystyönäystään puhui, Herra. Jeesus, me halutaan osallistua hänen tähän kutsumukseensa sillä tavalla, että me siunataan häntä tänä hetkenä ja pyydämme, että hän saisi kulkea tarkasti sinun askeleissasi ja sinun johdattamanasi, Herra, ja sen sinun käteesi alla, niin kuin siellä Nehemiakin sanoi, että koska Jumala hyvä käsi oli meidän päällämme, niin nämä asiat onnistuivat. Kiitetty olkoon sinun nimesi, että sä pidät käteesi tuon siskon päällä. Aamen. Joo, Jumalan rauhaa teille kaikille. On hieno olla tällaisessa juhlassa teidän kanssanne tänään, sillä keskuudessamme on suuri juhlavieras Jeesus. Eikö se ole valtavaa? Joo, kiitos Jumalalle. Joskus me saatetaan unohtaa tämä asia, vaikka Jeesus selvästi sanoi, että jos 2 ja 3 on edes koossa hänen nimessänsä, niin hän on siellä. Uskotteko te, että Jeesus on ylösnouseena tässä tänään? Amen. No niin, se oli oikein reipas aamen. Mä lupasin viimeksi, että mä pysyn näissä pääsiäisteemoissa. Ja tänään aion puhua tästä tämän päivän teemasta. Alueita, joita ehkä meidän olisi ikään kuin virvoitettava. Nämä keskeisetkin totuudet tahtoo joskus vähän sillä lailla unohtua, että me tiedämme ne, mutta me emme elä niistä. Ja siinä on aina suuri ero, eikö niin? Me tiedämme, mutta me emme elä siitä. Evankeliumi on tarkoitettu, että siitä voi elää ja se niin kuin synnyttää sen elämän. Ja siitä me tänään puhumme. Otetaan toinen Timoteus-kirje ja sieltä ensimmäisestä luvusta. Ja sanotaan näin, otetaan nyt 9. jakeesta. Hän, joka on meidät pelastanut ja kutsunut pyhällä kutsumuksella, ei meidän tekojemme mukaan, vaan oman aivoituksensa ja armonsa mukaan, joka meille on annettu Kristuksessa Jeesuksessa ennen ikuisia aikoja. Mutta nyt ilmisaatettu meidän vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen ilmestymisen kautta, joka kukisti kuoleman, toi valoon elämän ja katoamattomuuden evankeliumin kautta.
Ja tänään ennen kaikkea nuo sanat toi valoon elämän ja katoamattomuuden evankeliumin kautta. Kristus kukisti kuoleman ja toi valoon nämä kaksi asiaa, elämä ja katoamattomuus. Ja tänään ajattelin puhua niistä erikseen. Nekin on oikeastaan kaksi eri asiaa, elämä ja katoamattomuus. Kun on tällaisista asioista ja näin suurista asioista kysymys, niin ei ihme, että Paavali halusi erikoisesti tuntea juuri nämä asiat. Siis ei vain tietää nämä asiat, vaan tuntea. Tuntea tarkoittaa ei fiilistellä tuntea, vaan tuntea sillä tavalla, että se on osa elämäämme. Paavali sanoo täällä tällä tavalla, että minun tämä Filippiläisten 3.9. Ja minun havaittaisin olevan hänessä ja omistavan ei omaa vanhurskautta sitä, joka laista tulee, vaan sen, joka tulee Kristuksen uskon kautta. Sen vanhurskauden, joka tulee Jumalasta uskon perusteella. Ja tämä on tärkeä lukea ennen kuin mennään seuraavaan jakeeseen, koska se on pohjana sille. Tunteakseni hänet ja hänen ylösnousemisensa voiman ja hänen kärsimyksiensä osallisuuden. Tunteakseni hänet, ja nyt tänään puhutaan ylösnousemisen voimasta erikoisesti. Jälleenkin ei ole kysymys siitä, että tuntuu joltakin. Useinhan me ajattelemme, että kysymme itsellään, onko meillä ja meissä Jumalan voimaa. Ja sitten meillä on sellainen käsitys, että se voima tarkoittaa sitä, että kerta kaikkiaan rintakehäkin kaareutuu oikein niin, että nappi lentää vastapäiseen seinään. Se on semmoinen voimakas tunnekokemus, kun on voimaa. Ei tarvitse olla minkäänlaista tunnekokemusta. Mun tulee mieleen yksi ystävä aikana, joka pelastui alkoholismista. Tuli uskoa ja vapautui ja sitten se valitteli mulle, että Pauli, kun ei ole sitä voimaa. Mä heti näin, mistä on kysymys ja sanon, että jaa, onko sä alkanut taas ryyppäämään? En suinkaan. Niin mä sanoin, että meinasitko sä sitten, että sä oot niin kuin omilla voimillasi pysynyt raittiina? Sitten sillä itselläkin alkoi valkeneen. Eikö sulla silloin ole Jumalan voimaa? Eikö niin? Ei se Jumalan voima aina näyttäydy meille sellaisena valtaa. Kyllä se joskus tulee sellaisena syvällisenä kokemuksenakin niin, että me ei enää paikat ratketa. Mutta montakin kertaa, ja etenkin tiukoissa paikoissa. Esimerkiksi Paavali itse sanoo täällä tällä lailla, että kun hän puhuu tästä voimasta, mä perjantaina luinkin tämän tekstin, että olin päättänyt olla teidän tykönänne tuntematta mitään muuta paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Ja sitten hän ollessani teidän tykönänne minä olin heikkuuden vallassa ja pelossa ja suuressa vavistuksessa. Tämä oli hänen tunnemaailmansa. Mutta hän jatkaa, minun puheeni ja saarnani ei ollut kiehtovia viisauden sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista. Olihan sitä voimaa, mutta tunnemaailma eleli ihan muunlaisissa maisemissa. Siellä sisäinen tunnemaailma niin kuin hän tässä sanoo, olin heikkouden vallassa ja jopa pelossa ja suuressa vavistuksessakin. Minä kerron teille salaisuuden, minä yritän vieläkin olla myös kadulla mukana. Silloin kun jaetaan traktaatteja ja kutsutaan ihmisiä kokoukseen. Ja mä ihan rehellisesti sanon, niin en mä tiedä onko se pelkoa vai mitä se on, mutta se on jollain lailla semmoinen, että tuntuu jotenkin heikolta kun lähtee. Mutta kerta kaikkea kun saa ensimmäisen kerran suusa auki. Niin sen jälkeen siihen laskeutuu aina ihan erilainen sävel siihen omaan.
Niin. Tämä voimakysymys ei ole sellainen, jossa me jotenkin fiilistelemme, vaan se on jotain, missä me pystymme toimimaan silloin sellaisissa oloissa, missä luonnollinen ihminen normaalisti ei pysty toimimaan. Eikö niin? Tämä on yliluonnollista. Kuolleista nouseminen on yliluonnollista, eikö olekin? Ei tähän mennessä ole kuolleista noussut kuin Jeesus. Tosin kuolematta on mennyt rajan yli kaksikin, Eenok ja tuo Elia, mutta siitäkin, no jotkut on sitä mieltä, että ne on ne kaksi säkkipukusta todistajaa, että niidenkin on kerran kuoltava, kun kerran kaikkien on. Ja itse asiassa olen taipuvainen näkemään asian tässä valossa myöskin. Mutta joka tapauksessa tämä voima, ylösnousemusvoima, se on jotakin sellaista, joka me tarvitsemme, mutta joka ei välttämättä, se toimii enemmänkin uskon kautta kuin tunteen kautta. Sitten selvästi puhutaan tässä siitä, Paavali puhuu, ja siksi mä sanoin, että se edellinen jae on tärkeä. Kun hän sanoo tunteakseni hänet, niin se sanonta suomen kielessä tunteakseni tarkoittaa heti, että vaikkapa, että ostin hampurilaisen syödäkseni sen. Niin mehän ymmärrämme, että se pääasia on se ostin hampurilaisen, eikö niin? Ellen olisi ostanut hampurilaista, en voisi syödä. Ja sama asia on tässäkin. Tässä sanotaan, että minun havaittaisi olevan hänessä. Ja omistavan ei omaa vanhurskautta, sitä joka laista tulee, vaan sen joka tulee Kristuksen uskon kautta. Ja mä jälleenkin sanon, että tämä ylösnousemusvoima ei pääse ilmestymään, ellemme me lepää täysin siinä lahjavanhurskaudessa, josta mä perjantaina täällä puhuin. Ja mä edelleenkin kysyn, onko täällä Jumalan silmissä yhtä vanhurskaita ihmisiä kuin Jeesus, muita kuin minä. Joo, minulla on lahja vanhurskaus. Ihan lahja, ihan täysin, joka annetaan ilman tekoja, sanotaan Raamatussa ihan selvästi. Ja jos emme me pääse niin kuin sen päälle tavallaan niin kuin lepäämään, niin tämä ylösnousemusvoima ei lähde toimimaan. Ja se syy on se, että niin kauan kuin me luotamme jossainkaan määrin tässä vanhurskauskysymyksessä omaan kilvotukseemme, pyhitykseemme tai johonkin näistä asioista, niin kauan se on omaa yrittämistä, eikö niin? Ja Jumala ei lähde sinne niin kuin toiseksi pyöräksi mukaan. Hän lähtee vaan siihen mukaan, missä meidän voima on pelattu ulos. Koskaan hän ei tule ikään kuin apumieheksi, sillä hän on Herra. Eikö niin? Jumala ei lähde. Siksi hänen täytyy aina päästä ikään kuin tyhjentämään meidät siitä omastamme, että se hänen voimansa pääsisi esiin. Täällä on monta Raamatun kohtaa puhuu siitä. Mulle hyvin rakas on tämä yksi psalmi, jossa, onkohan se 102 muistaakseni, jossa sanotaan tällä lailla siellä 102 ja 24. Hän on lannistanut matkalla minun voimani. Joo. Niin, että jos sä joudut semmoisiin olosuhteisiin, että kaikki voima loppuu, niin kiittele Herraa, tässä ollaan hyvällä tiellä. Sillä silloin Jumalan voimalle tulee tilaa. Mä monta kertaa miettinyt, me tuskin oltais kutsuttu helluntai puhujaksi kaveria, joka 50 päivää aikaisemmin oli julkisesti kieltänyt Jeesuksen vieläpä niin raskain sanoin, kuin hän Pietari sen teki.
se viimeinen kieltäminen menee, jos se nyt käännetään näin vapaasti, mutta oikein, oli, että tulkoot kaikki kiroukset minun ylleni, mikäli minä tunnen sen miehen. Ja arvatkaa, tuliko ne kiroukset myös. Mutta ne väistyivät, kun hän kohtasi Jeesuksen ja hänelle palautettiin tämä tehtävä takaisin, ruoki minun lampaitani. Ja itsensä Jeesuksen, voisiko sanoa, valtuutuksella Jumala oli tehnyt sen valinnan, niin kuin Pietari sanoi, että ihmiset saavat kuulla evankeliumin hänen suustaan ja tulla uskoon. Ja 3000 sielua tuli uskoon ensimmäisenä helluntaina. Ei siinä ollut Pietarin omaa mitään. Eikö niin? Hän vain astui esiin ja antoi tulla, koska Jumala oli tehnyt sen valinnan, että hänen suunsa kautta tämä asia tapahtui. Ja siinä oli voimaa ja voitelua niin julmetusti, että 3000 ihmistä koki siellä piston sydämessään. Ja mitä mun pitäisi tehdä? Mitä meidän on tehtävä, että me pelastuisimme? Kuulkaa, tämä on aina herätyksen merkki, kun ihmiset rupeaa kyselemään, mitä tässä täytyisi tehdä. Niitä on sellaisiakin hengellisiä liikkeitä, jotka oikein niin kuin taistelee sitä vastaan, että ei vaan tarvitsisi tehdä mitään. Ja se on jopa oma vanhurskautta, jos tekee jotakin. Mutta kyllä Pietari ei sanonut, että olkaa köllöllänne siinä, vaan hän sanoi selvästi, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen. Eikö sanonut? Kyllä siinä heti täytyy tehdäkin jotain, jos halusi pelastua. Ei tämä... Se asia vaatii, aina vaatii astua sisään asioihin. Monta kertaa ajatellut sitä Noaa, kun se rakensi sen arkin uskossa. Me aina muistamme, hän uskossa rakensi arkin. Mutta ajatelkaa, jos sinä päivänä, kun Jeesus kutsui hänet, tai Jumala kutsui hänet sisälle, tämä meidän kirkkoraamattu vanha sanoo sillä lailla, että... Mene arkkiin, Jumalan sanoina. Hebreassa siinä sanotaan, tule arkkiin, koska itse Herra oli siellä arkissa ja veti oven kiinni lopuksi. Eikö ole valtavaa? Niin on se niin, että 30 senttiä ennen kynnystä, niin jos ei olisi Noa astunut sisälle, niin hukkunut olisi. Ihmisen täytyy astua sisälle asioihin, hengellisiin asioihin, mikä hyvänsä. Mutta se voima, se vaikuttaa sen kokonaan sen armon perusteella, mikä siinä Kristuksen työssä on, eikä meidän omien kykyjemme tai mahdollisuuksiemme mukaan. Ja nyt sitten... Mä erittelen tässä nämä, kun sanotaan toi esiin elämän ja katoamattomuuden, niin tämän elämän ensin. Se on äärimmäisen tärkeä asia. Kun mä katselen teitä, niin mä näen ihmisiä, siellä on miestä, naista, vanhaa, nuorta ja niin edelleen. Mutta mä en näe kuin kuoret, mitä on siellä sisällä. Täällä sanotaan tällä lailla ensimmäinen Johanneksen kirje 5. luku 11. sijaa, että tämä on se todistus, Jumala on antanut meille iankaikkisen elämän, ja tämä elämä on hänen pojassansa. Jolla poika on, sillä on elämä, jolla Jumalan poikaa ei ole, sillä ei ole elämää. No nyt kun mä katson tätä uudelleen, niin mä näen ihmisiä, joilla on elämä, joka laatua on iankaikkinen, joka on kokonaan Jumalalta, joka on ylösnousemuselämää. Mutta kun sä istuit minuutti kaksi siinä, niin tuliko mieleesi,
että sä olet sellainen ihminen? Ajattelitko, että sussa on taivaallinen, iankaikkinen, Jumalan antama uusi elämä Kristuksessa? Kyllä me tämän tiedämme, mutta elämmekö me siitä? Onko se meille todellisuutta? Nyt kun istut siinä, niin ajattele uudelleen. Tässä sanottiin selvästi, Jumala on antanut meille iankaikkisen elämän. Siis se ei ole joku, joka saadaan vasta, kun mennään taivaaseen, vaan se oli jo annettu. Siellä oli elämä, elämä Kristuksessa. Kun Kristus tuli, toi hän elämän, niin kuin tässä sanotaan, jolla poika on, sillä elämä. Jos sulla on Jeesus, niin sinussa asuu valtavat elämänvoimat. Ja ylösnousemus on nimenomaan elämänvoimaa, eikö niin, joka voittaa kuoleman. Kiitos Herralle, se asuu sinussa. Siinä kun istut, sulla voi olla murhees. Sulla voi olla omat kysymyksesi, sulla voi olla omat epäilyksesi. Sä voit tuntea itseäsi heikoksi. Sä voit ajatella itseäsi lähinnä vaan tämän inhimillisen ihmisesi puolesta. Mutta mä vaan vieläkin sanon, iloitse, sillä sinussa asuu iankaikkinen elämä, joka Jumala on antanut sen sinulle. Jolla poika on, sillä on elämä. Jos sulla on Jeesus, sulla on elämä. Me saatetaan toisiammekin katsella joskus vähän siinä näkövinkkelissä, että esimerkiksi vaikka tällaisessa opillisessa valossa, että ajatteleeko se nyt varmaan kaikesta samalla tavalla kuin minäkin? No hyvähän se olisi, mutta ei se ole se perusta. Perusta on se elämä, eikö niin? Ja se elämä johtaa niin kuin oikeaan käsitykseen Raamatustakin, eikä toisinpäin. Martta, siis se Marian sisko, se ajatteli koko ajan vaan sitä, että no iankaikkinen elämä on sitten kun mennään taivaaseen. Kun Lasarus sairasti, niin siellä sanotaan Johannes 1 ja 24, kun Jeesus sanoi, että sinun veljesi on nouseva ylös. Martta sanoi hänelle, minä tiedän hänen nousevan ylösnousemuksessa viimeisenä päivänä. Hänen tähtäyspiste oli siellä. Hän ajatteli, että elämä ei voi ilmestyä ennen kuin siellä. Eikö niin? Mutta Jeesus sanoi, että minä olen ylösnousemus ja elämä. Kiitos Jumalalle. Eikä se ole, kuulkaa, mikään hautaseppele termi, se on sanaa meille tänään, tässä ja nyt. Jeesus on juuri nyt meille ylösnousemus ja elämä. Jeesus on se, mitä Paavali halusi tuntea, hänet ja hänen ylösnousemisensa voiman. Ja sen minä haluan nähdä valtaavan Jumalan kansan, itseni ja toisetkin. Ylösnousemusvoima. Sehän on ihan täysin voittamatonta voimaa, koska se voitti pahimmankin, eli kuoleman. Mikä voi seistä sen edessä? Ei mikään. Se on voittamatonta voimaa. Kiitos Herralle. Jeesus tuli, että meillä olisi elämä jo tässä ajassa, eikä vaan sitten, kun päästään taivaaseen. Tämähän on tuttuja Raamatun kohtia, mutta huomaatte, että me tarvitsemme niitä viritellä ikään kuin uudelleen tosi käyttöön. Jeesushan sanoi täällä tällä lailla Johannes 10 ja 10, mikä sekin on maailman tutuin juttu. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Me luetaan aina herähtyskokouksessa jumalattomille. Kuule, kyllä meidän täytyy lukea se myös uskoville. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Kuulkaa, kun nuorena uskovana piti yrittää jollekin selittää, mitä olla uskossa.
Ja mä en oikein keksinyt, miten se selitettäisiin kansanomaisesti, niin mä sanoin sitten tällä viisi, että kuvittele, että hieno aurinkoinen kesäaamu, semmoinen raikas, mutta jo aurinkokin lämmittää ja sä meet pihalle tai parvekkeelle tai johonkin, vedät sitä kesäilmaa keuhkot täyteen ja sitten sanot, että tätä olla uskossa. Sillä se on elämä ja yltäkylläisyys. Eiks niin? Se on laatukysymys. Iankaikkisuus on määräkysymys, kuin pitkä se on. Yltäkylläisyys on laatukysymys. Ja me saatamme olla valtavissa vaikeuksissa. Murheet painaa meitä. Ei missään luvata, että meidän elämä, etteikö se kohtaisi vaikeuksia. Mä olen tainnut täällä joskus kertoa sen, että minä päivänä mä olin kaikkein, koin syvimmän onnen hetken. Se ei ollut edes se päivä, siis noin, mä puhun nyt tunnen pohjalta. Se ei ollut se, kun tulin uskoon, vaikka sekin oli valtava. Eikä se ollut sekään, kun pyhällä hengellä kastettiin. Eikä sekään, kun kävin vesikasteella, jolloin silloinkin tuntui, että mun käy kuin sen kuuluisen jänikseen, että hymyili niin, että huuli halkesi. Ei sekään päivä, kun menin naimisiin. Ei se päivä, kun lapset syntyivät, vaan se oli sellainen päivä, jolloin olin ystäväni Petri Nurmisen kanssa jakamassa traktaatteja kadulla. Ja selitettiin siinä nuorisolle, että Jeesus rakastaa pojat teitä ja ohi menee katkera ihminen ja kuulee sen ja tulee siihen mun eteeni ja sanoo, että jos vielä kerrankin sanot, että Jeesus rakastaa, niin tempasen turpaa justiinsa. Eihän mä voinut Jeesusta kieltää ja mä sanoin, että kyllä nyt on sellainen juttu kuule, että kyllä Jeesus rakastaa suakin ja sitten sieltä rupesi tulee mopon suuntaviisari ja päin naamaa ja mä vähän koitin väistellä, kun ei viittinyt tumpata takaisin sitä, mutta ei se oikein sovi uskovilla ja se sai muutamia hyviä osumia kyllä ja sitten kuulkaa Jumala täytti niin valtavalla ilolla. Siellähän sanotaan opetuslapsista, kun ne oli sanonut selkäänsä, että Jumala täytti ne pyhällä hengellä ja ilolla. Voi että, mä en ole koskaan ollut niin iloinen kuin tuossa hetkessä. Ja mä sanoin Nurmiselle, että lähdetään torillekin jakaa niitä raktaatteja. Tämä on ihan valtavaa. Ei sillä ole mitään tekemistä inhimillisen, voisiko sanoa elämän kokemisen mahdollisuuksien kanssa, vaan siellä keskellä ahdistavinta tilannetta. Ylösnousemus elämä puhkesi, voi sanoa kukkaansa tässä mun sieluni maailmassa. Eikö niin? Kyllä kuulkaa, meillä voi olla kauheita vaikeuksia, mutta sana sanoo moneen kertaan, älkää mistään murehtiko. Heittäkää kaikki murheenne minun päälle, minä pidän teistä huolen. Uskokko sen? Oli sun murhees mikä laatuinen hyvänsä. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa säättäkää pyyntöni rukoukselle ja anamiselle kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja sen seurauksena Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, siis yliluonnollinen. Siis ylösnousemus rauhaa, se valtaa sinut. Kristus tuli, että meillä olisi elämä jo tässä ajassa ja yltäkylläistä sorttia. Edelleen galattalaiskirjeessä sanotaan näin, galattalaisten 2.20. Tämäkin on tuttu paikka, mutta tämäkin tahtoo meillä unohtua. Silloin, kun me joudutaan tiukoille. Ja minä elän, sanoo Paavali, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Se on sitä ylösnousemuselämää, sillä Kristushan se on se, joka on noussut kuolleista, eikö niin?
hän elää minussa. Nyt kun sä istut siinä, niin mietit tätä taas. Hän elää sinussa. Hän ei siis vain asu sinussa. Hän elää sinussa. Elämä on aktiviteettia, toimintaa. Eiks niin? Sitä voi asua sillä laillakin, kun se yksi kuuluisa Wagner-sika, olette vissiin nähnyt joskus sarjakuvan, että se makaa vaan sohvalla. Sille ei juuri aktiviteettia ole. Mutta kun Jeesus tulee, niin se ei makaile sohvalla. Vaan Jeesus on toiminnan henkilö, eikö niin? Nyt en enää elä minä. Siinä on sellainen valtava puoli, että kuoleen ei tarvitse yrittääkään mitään. Eikö niin? Jos mä en enää elä, niin ei tarvitse yrittää mitään. Se antaa meille luvan olla itse yrittämättä ja luottaa, niin kuin täällä puhuttiinkin, uskon kautta. Minä elän Jumalan pojan uskossa. Sekin usko vielä on yliluonnollista. Se ei ole sitä, että minä yritän pumpata tätä uskoa itseäni. Voi että minua harmittaa nuo kaikki uskon pumppumiehet ja naisetkin. Kun sitä kuitenkaan pumppaamalla synny. Voi saada jonkunlaisen sielullisen tilan aikaiseksi, mutta siinä ei se toimi. Kuulkaa ne kerrat, kun Jumala on oikein päässyt ilmestyä minunkin elämässä. Tulee mieleen, tässä joku vuosi sitten oli kansanehtoolliskokous ja meillä oli meidän vanha evankelista sisari, joka oli jo kauan ollut eläkkeellä. Hänellä oli aivosyöpä ja hän jo järjesteli hautajaisia ja oli aika huteras kunnos. Mutta oli jaksanut tulla sitten ehtoolliskokoukseen. En mä tiedä, mistä se tuli, mutta usko tuli minuun. Ja mä ponkasin siitä, kuulkaa, ja laskin käteni sen raijan pään päälle, ja syövät lähti. Ei siinä ollut sitä, että usko Pauli, ja me sitten tekee jotain. Jumalan pojan usko toimii aina. Mulla olisi muitakin kokemuksia kertoa, mutta ei aikaa anna myöten ja täytyy säästää, jos joskus vielä kutsutaan uudelleenkin puhumaan. No nyt sitten, jos Kristus elää meissä, niin onkohan hänelle joku asia mahdoton? Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Onko tämä turhaa sanaa vai onko tämä totta? Se on totta, jos me muistamme, että Jeesus asuu minussa. Ei ainoastaan asu, vaan elää. Se on elämää. Raamattu puhuu siitä erilaisin termein, joilla kullakin on semmoinen oma painotuksensa. Roomalaiskirjeessä Paavali puhuu tällä lailla esimerkiksi, että niin olemme, tämä on 6. luku ja 4, olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, eli kun annoimme Jeesukselle elämämme ja sinetöimme sen kasteella vielä, niin tämä vanhan ihmisen kuolemisprosessi alkoi, Jumala alkoi tehdä sitä. Mä muistutan, että kuoleminen on hidasta, kun se tapahtuu ristillä. Ja nyt sanotaan näin, että samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltaa. Pitää ymmärtää, että ennen kuin tuli usko ja uudesti syntyi, niin meillä oli vain se vanha elämä. Se, jonka olimme saaneet syntymässämme tai itse asiassa sitäkin ennen. Mutta nyt on uusi elämä. Se on siis... Se ei ole vaan, että me elämme toisella tavalla, vaan se on, että koko se elämä, kaikki sen elämän voimat ja kaikki, ne on kokonaan uudet. Sillä Raamattu sanoi, että jos me olemme Kristuksessa, olemme uusia luomuksia, niin se on kokonaan jotain uutta.
Minua harmittaa sekin, että uudesti syntyminen on jotenkin latistettu. Se on paljon enemmän. Paavali käyttää sitten toista termiä kuin uusi elämä. Hän sanoo siellä Roomalaiskirje 7 ja 6. Mutta nyt me olemme irti laista ja kuolleet pois siitä, mikä meidät piti vankeina. Mitä se tarkoittaa? Se lakihan aina sitä, että sun pitää tehdä se ja tämä ja tuo. Se on sitä omaa yrittämistä. Siksi laista sanotaankin, että se on lihan sääntöjä. Se on sen vanhan ihmisen täytettäväksi tarkoitettua, että ihminen ymmärtäisi, että ei se onnistu. Mutta sitten sanotaan näin, niin että me palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa. Se on siis kokonaan uusi olotila. Kun ihminen on uudesti syntynyt ylhäältä, hänet siirretään sisäisesti kokonaan uuteen olotilaan. Ja sekin meiltä unohtuu aika usein. Koska kun ulkoisia vaikeuksia tulee meidän elämäämme ja sisäisiä taisteluitakin voi tulla, niin eihän se Jeesus nyt silti lähde mihinkään lätkimään sieltä. Kyllä se siellä aikoo pysyä, kun on sinne kerran tullut. Ellei me jätä Jeesusta, Jeesus ei jätä meitä. Eikö niin? Hengen uusi tila. Hengen uusi olotila, käyttäisin tällaista sanaa. Voi että. Mä tunnen oikein juhlaa, kun mä ajattelin, että kerta kaikkiaan tunsin. Mä tain, niin täällä on jotain. Täällä on jotain, minkä Jeesuksen ylösnousemus on saanut aikaiseksi. Eikö niin? Kiitos Jumalalle. Ja se on aitoa uskon elämää, mikä syntyy sen uuden elämän voimasta. Kaikki muu on keinotekoista. Mä taisin kerran kokeilla, kun oli niin samannäköinen joulukuusen koriste omena, että mille tuo maistuisi, niin se olikin puupalikka. Hyvä, etten katkaisu hampaitani. Näin se kuulkaa on. Se kaikki, mitä me itse yritämme saada aikaiseksi, on vaan tämän laatusta. Kaikki, mikä on todellista hengellisyyttä, on syntynyt vain ja ainoastaan uuden elämän voimasta. Sen ylösnousemusvoiman voimasta, joka on todellista, eikä vain tunnetila tai joku tämmöinen. Se on ihan sama kuin luonto herää näin keväisin. Ei siellä tarvitse ponnistella. Vaan elämän voimasta siellä rupeaa pikkuhiljaa koivun nämä silmut syntyy ja turpoo nämä urvut ja niin edelleen ja kevään merkkejä ja talitiaisetkin rupeaa laulaa. Sekin on kumma, että ne laulaa enää titityy, vaan ne laulaa tiityy, tiityy. Oletteko huomannut? Paitsi onko kukaan Jyväskylästä päin kotosi? Siellä ne laulaa tiityy. Joo, tällainen sisäpiirivitsi Jyväskylässä. Sikäläisen murteen aksentti. Jostain syystä Jumala puhui mulle tänä aamuna vielä sellaisesta asiasta kuin Hiskiasta. Tämä muistatte Hiskian, että hän oli vaikeuksissa. Hän oli piiritettynä. Sanherib. Tuo Assurin kuningas oli hyökännyt hänen kimppuunsa ja hän oli siellä, hän oli vallannut kaikki muut Juudean kaupungit paitsi Jerusalemia ja nyt hän piiritti sitä. Sin-Ahi-Eriba on itse asiassa hänen nimensä, eli Sin-Jumala on veljeni, joka ajaa asiani. Näin suomeksi kääntänä akkadin kielestä.
sin Jumalan veli oli siellä nyt piirittämässä. Myöhemmin on löydetty hänen temppelistään sitten teksti tästä asiasta, siis Raamatun ulkopuolinen, tämän Assyrian kuninkaan näkökulmasta. Ja hän kertoo, kuinka hän valtasi ne muut kaupungit, tulin ja poltin ja otin vangit ja kaikki. Ja sitten hän tulee siinä kertomuksessa Jerusalemin kohdalle, niin hän sanoo, että suljin Hiskian Juudan kuninkaan kuin linnun häkkiinsä. Mutta eipä vallannut sitä. Ja nyt Jumala alkoi mulle puhua, että tässä on esikuva. Ei se Assyrin kuningaskaan valehdellut. Kyllä Hiskia oli niin kuin lintu häkissä siellä, eikö ollut? Ja niin kauan kuin me ollaan tässä vanhassa ihmisessämme, tässä kotelossa, niin me ollaan vähän niin kuin linnut häkissä. Koska se vanha ihminenkin silloin omat tavoitteensa, omat pyrkimyksensä, omat tarpeensa, omat halunsa, jotka monta kertaa sotii sitä vastaan, mikä on Jumalan tahtoa. Eikö niin? Kyllä me kaikki se tunnetaan ja koetaan. Niin se on meille kuin häkki tämä vanha Aatu tai vanha Eeva. Tulee mieleen nuorena, kun olin pankissa töissä ja sitten siellä yksi vanhempi virkailija nainen, joka oli jo mummo, niin se sitten tiesi, että mä oon uskovainen, niin se oli kauhean ystävällinen ja sanoi, että ei, ja lapsen lapsikin oli meillä käymässä, se menin tekemään ruokaa, niin se katsoi Jumalan palvelusta telkkarista. Tälleen myönteisesti halusi puhua mulle. Sitten se tuli se lapsenlapsi sieltä ja kysyi, että mummi, mikä se on vanha Aatu? Telkkarissa sanottiin vanha Aatu. Ja se oli sen verran valistunut mummi, että se sitten selitti, että no se on semmoinen känkkäränkkä, joka joskus lapsille tulee. Ajattelin laskeutua tuon lasten tasolle. Ja sitten likka katsoo vähän aikaa sitä telkkaria ja tulee takaisin ja sanoo, mummi kuule, sä puhut pötyä. Kyllä se vanhoillakin ihmisillä on. Niin, mutta mikä pelasti Hiskian? Jumalan voima ilmestyi yhtenä yönä, ilman että Hiskia ampui yhtäkään nuolta. Ilman, että yhtään miekkailuottelua käytiin. Ja se alkoi puhua mulle, että vaikka me ollaan tässä häkissä, kuulkaa, ylösnousumusvoima on vapauttavaa voimaa. Kiitos Jumalalle. No sitten lopuksi vielä siitä katoamattomuudesta. Se on se, mikä itse asiassa vasta saadaan sitten ylösnousemuksen päivänä. Sillä täällä sanotaan tällä lailla 1 Korintolaisten 15 ja 42. Niin on myös kuolleiden ylösnousemus, kylvetään katoavaisuudessa, nousee katoamattomuudessa. Silloin me pukeudumme ylösnousemusruumiiseen, joka on kans luonteeltaan iankaikkinen. Se on katoamaton. Tämä vanha Aatu, liha ja veri ei voi periä Jumalan valtakuntaa. Se pannaan missä minkin maan kirkkomultiin. Ja kyllä se sinne hajoo. Se on katoavaisuuden alasta tavaraa. Mutta kuulkaa, ylösnousemusruumis ei ole. Se on katoamaton. Se on jotain valtavaa. Ja siitä Daavidkin puhui ja sitten Pietari sitä siteerasi siinä helluntaisaarnassaan, kun hän sanoi, että et salli pyhäsi nähdä katoavaisuutta. Edelleen Pietari
käyttää sitä sellaista sanontaa, kun majan vaihtaminen. Täällä sanotaan 2 Pietari ensimmäinen luku ja jakeessa 13 sanotaan tällä lailla. Minä katson oikeaksi niin kauan kuin tässä majassa olen, näin muistuttamalla herättää teitä, sillä minä tiedän, että tämän majani poispaneminen tapahtuu äkisti, niin kuin myös meidän Herramme Jeesus Kristus minulle ilmoitti. Tämä oli tämä maja, mutta sitten Paavali puhuu täällä toinen korintolaiskirje ja 5. luku tällaisella tavalla. Me tiedämme, että vaikka tämä meidän maallinen majamme hajotetaankin maahan, meillä on asumus Jumalalta, iankaikkinen maja taivaissa, joka ei ole käsin tehty. Sen tähden me huokaammekin ikävöiden, että saisimme pukeutua taivaalliseen majaamme. Ja se, mitä mä haluan tässä nyt sanoa, on se, että meidän aina muistettava se, että Raamatun mukaan ihminen on henki ja sielu ja ruumis. Ja se todellinen minämme on täällä, tämän majan sisäpuolella, se asukas. Ja sen tähden, kuulkaa, vaikka se rapistuu ja harja menee vähän notkolle ja ikkunatkin sumenee. Vilho Rantasvainaa aikanaan teki tästä loistavan runon. Ei ole nyt mukana, mutta voisin lausua muuten. Vähän se alkaa kallistuakin jo. Värit haalistuu. Mitä väliä? Sillä uusi maja odottaa, mihin saadaan pukeutua. Jonka loisto on jotain sellaista, jolla ei ole vertaa maan päällä, koska se on kokonaan taivaallisen kirkkauden valtaama. Ja olen joskus ajatellut sitäkin, kun Jeesus sanoi, että minä olen mennyt valmistamaan teille sijaa, että olisikohan se sittenkin niin, että ei Jeesus puhunut mistään varsinaisesta yksiöstä taivaassa, vaan siitä ylösnousemusruumiista, johon pukeudutaan. Se on se maja. Tämä mä sanon vaan ihan varovaisesti, voisi olla toisinkin. Sitä kutsutaan seurakunnan ylöstempaamiseksi, kun tämä tapahtuu. Muuten on outoa, että nykyään jopa on sellaista oppia helluntalaistenkin piirissä, että ei koko ylöstempausta ole. Oletteko huomannut? Aika outoa. Kun Raamattu sanoi näin, 1 Tessalonikalaisten 4:16, sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon ylienkeli ääneen Jumalan pasunan kuulussa. Ja Kristuksessa kuolleet nousivat ylös ensin, sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jäänettäneet, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Niin kyllä tässä vaan temmataan. Eikö niin? On valtava matka. Ja sitten vielä jossain vaiheessa tullaan Öljymäelle siellä Jeesuksen kanssa takaisin. Niin että jos joku ei ole onnistunut pääsee Israeliin pulkaan, niin Jeesus on ostanut liput sinne jokaiselle. Ja takuulla on parempi matka kuin rahkosen opastama, sillä sitä opastaa itse Jeesus. Kiitos Jumalalle. No niin, mä oon siis ollut turistioppaana, sanon sen vaan. Nyt ihan lopuksi, jos ei olisi tätä ristin työtä, ei olisi tätä ylösnousumusvoimaakaan. Ja siksi se on niin äärimmäisen tärkeä. Jos meillä ei ole osaa eikä arpaa Kristukseen, mitä meillä ei voi olla ilman ristiä, koska se on se ainoa, mikä sovittaa meidät, joka tekee yhteen sopivaksi Jumalan kanssa. Syntinen ihminen ja iankaikkinen, täydellisen pyhä Jumala,
vain sovituksen kautta ne sopii yhteen. Ja kun tuo ristin työ on meille todellisuutta, niin myöskin tämä ylösnousemus tulee meille todelliseksi. Sen tähden pääsiäisen kaksi pyhää, ne on kuin kaksoset, ne on erottamattomat. Meiltä tietenkin odotetaan, niin kuin mä sanoin, niin kuin Noan täytyy astua sisälle. Ettei nyt jäisi tämäkin puoli sanomatta ja nämä viimeiset sanat, jotka mä aion tässä sanoa. Ihmisen puolelta tarvitaan aina se parannuksen teko. Parannus ei ole itsensä parantelemista, se on mielenlaadun muutos. Parannusta syntiä anteeksi saamiseksi on saarnattava. Mua joskus kiusaa sanat jättäytyminen ja antaa elämänsä Jeesukselle ja niin edelleen. Mä oon rukoillut, en tiedä kuin monien puolesta, jotka on jättäytynyt ja niistä ehkä puolet tullut uskoa. Mutta en ole rukoillut kenenkään kanssa, joka on tehnyt parannuksen, eikä olisi tullut uskoa. Ymmärrättekö tämän eron? On helppo käydä jättäytymässä, mutta ei ole tapahtunut mielenlaadun muutosta. Ei se lähde pelaamaan, mopo ei käynnisty. Me tarvimme tehdä parannuksen, me tarvimme uskon, koska lahja vanhurskaus annetaan uskon kautta hänen vereensä. Ja sekin omakohtaisesti juuri minulle. Ja me tarvitsemme antautumista Herralle pyhitysprosessiin, niin kuin Paavali sanoo sen. Täällä ilman pyhitystä ei ole kukaan näkevä Herraa. Mutta ei se ole sen enempää kuin että tuot saven vaan savenvalajan pöydälle. Savenvalaja hoitaa sen työn, mutta sinun on antauduttava. Nämä asiat tarvitaan meiltä. Nyt sanon aamenen, käydään rukoukseen. Taivaallinen Isä, me ollaan tässä sun kasvojen edessä ja kiitämme ja ylistämme sinua ylösnousemuksesta ja siitä, mitä se tuo meille. Me kiitämme siitä, että jolla on poika, sillä on elämä. Herra, kun meillä on Jeesus sinut, niin meissä asuu tuo iankaikkinen elämä, joka on alkanut jo nyt ja tekee työtä nyt. Ja en tiedä, kenen elämä on silmuilla ja kenelle on tullut jo lehdet ja kenenkään elämässä jo hedelmäkin näkyy ja minkälaista kasvua on tullut. Se on sittenkin vaan toisarvosta, sillä Paavalikin sanoi, että kuinka pitkälle kukin sitten on ehtinytkin. Mutta ensisijaista on, että meillä on elämä. Ja mä ylistän ja kiitän sinua uudesta elämästä Kristuksessa. Mä kiitän Jeesus, että nyt en enää elä minä, eikä se ole edes tarkoituskaan, vaan nyt sinä elät minussa. Kiitetty olkoon sinun nimesi. Herra, mä haluan tuntea sinut ja sinun ylösnousemisesi voiman. Herra, en tunne pitoisella tavalla, vaan tuntea sen silloin, kun sitä käytännössä tarvitaan, Herra, meidän elämässämme ja minunkin elämässä. Tulee aina, ja etenkin ne tiukat paikat on sellaisia, joissa me käsitämme, että tätä ei ihminen pysty klaaraamaan itse tätä asiaa. Tähän tarvii Jumalan voiman ilmestyä. Tähän me tarvimme ylösnousemusvoimaa, joka voittaa kuolemankin. Hallelujaa! Kiitetty olkoon Herra sinun nimesi. Auta Jeesus oikein meitä, kun me tahdomme olla vähän huonomuistisia, että me, vaikka on tänään kuultu tämä asia, niin se toimisi myös viikolla. Jeesuksen nimessä ollaan tässä. Jos joku haluaa, että sua muistetaan rukouksiin, niin sä voit vaikka kättäkin kohottaa, niin muistetaan. Siellä on vaikka kuinka paljon käsiä ylhäällä. Kiitos Herralle, hallelujaa. Joo, tuo Anneli voi johtaa meitä tähän rukoukseen. Rukoile näiden ihmisten puolesta, ketkä kätensä kohottaa.